No niin, käydään aloittamaan. Tervetuloa ja Timo, erityisesti tervetuloa. Kiitos paljon. Kiva juttu, kun pääsit Turusta ja saatiin sut tähän mukaan. No niin. Semmoinen kysymys, että milloin sä muistat ensimmäisen kerran niin kun kokeneen jotain suurta, kun oot lukenut Augustinuksen tekstejä? No varmaan tänään, tai myöhäisintään eilen. Siis se oli ensimmäinen kerta, ei koskaan aikaisemmin. Viimeksi, joo. Mikä oli ensimmäinen kerta? Sitä mun on kyllä hankala paikantaa. Lukiossa uskontokurssilla Augustinus mainitaan. Joo, ei se varmaan kyllä siellä. Kyllä mä muistan, että mä oon tunnustuksia lukenut lukiolaisena, mutta en mä muista, että ne olisi tehnyt se suomenkielinen käännös mun niin kauhean semmoista säväyttävää vaikutusta. Mutta sitten myöhemmin on. Myöhemmin kyllä, joo. Että mä kohta vähän kerron tuossa Augustinuksen saarnoista. Viittaan niihin, niin tällä hetkellä niin kuin useamman vuoden mä oon jo erityisen vaikuttunut ollut siitä, miten me ehkä jotakin pystytään aavistamaan siitä, miten hän on puhunut. Niin se on mun mielestä vaikuttavaa. Hyvä. Rytmitetään tätä iltapäivää sillä tavalla, että käydään jossakin vaiheessa hakemassa kahvit ja puhutaan siinä, kun lähdetään kahville tai mihin aikaan, niin jatketaan. Ja ohjelmassa meillä lukee, että kello 17 päätetään, siis ohjelman mukaan päätetään 16.45. Mutta se on, Timo, susta niin, että miten... Jos te suostutte sellaiseen vähän karismaattiseen niin kuin tyyliin, että tämä loppuu silloin, kun tämä loppuu, mutta ei niin kuin yli sen 16.45 ei mennä, mutta että sillä lailla vapaassa hengen tilassa. Kyllä. Ole hyvä. Kiitos. Okei. Mulla on aika selkeä tavoite nyt niin kuin teidän kanssa tälle iltapäivälle. Ja se on tällainen, että kun te jaksatte olla hereillä tässä pari tuntia, niin teillä on ensinnäkin sellainen yleinen käsitys siitä, että minkälaista oli noin suurin piirtein ruveta kristityksi, kääntyä kristityksi 400-luvun Afrikassa, tai sitten voitte äidille tai isälle kotona sanoa, että ylipäätään noin niin kuin myöhäisantiikissa. Mutta aika paljon se, mitä mä nyt, kun tässä sanon kristityksi kääntymisestä, niin nämä jutut tulee sieltä 400-luvun alun tilanteesta Pohjois-Afrikasta. Tästä teille tulee tällainen niin kuin yleiskuva, että mä en tietenkään voi kaikkea nyt tässä käydä läpi, se olisi isompi juttu. Mutta tulee vähän semmoinen niin kuin taju siitä, että mitä kaikkea siihen liittyy. Toivottavasti tuutte vähän yllättymään. No sitten tällä luennolla mä sanoin Jarille, että pidetään sellainen klassinen tekstiluento. Ja kun te tässä hetken teette töitä, niin teille tulee hyvä kuva siitä, mitä sisältää tällainen ihan 400-luvun alkuvuosina kirjoitettu aika suppea, tiivis teksti, jonka nimi on tällainen. Tämä on tietysti siis Augustinusta. Tämän luennon jälkeen te tiedätte, että mitä tämä kirja sisältää, millä tyylillä se on kirjoitettu, minkälaisia juttuja siellä opetetaan. Ja sitten te voitte taas äidille tai isälle kotona kertoa, että tällaista sisältää Augustinuksen teos De Catechizandis Rudibus. Toivottavasti siitä tulee teille hyötyä opinnoissa tai elämässä muuten. Ja mä väittäisin, että tulee. Ja taas toivon, että vähän yllätytte siitä, että mitä tää itse asiassa sisältää. Ja sitten lopuksi
Jos aikaa on paljon, niin käytetään tähän paljon aikaa. Jos aikaa on vähän, niin vaan lyhyesti. Mä otan tästä kirjasta sellaisen yhden mallisuorituksen. Että miten niitä kristittyjä oikein kannattaa niin kuin tehdä, että miten ihmisiä kannattaa käännyttää. Nyt ei pysty kirjoittamaan samalla kuin puhua. Sopiiko tällainen teille? Sitten voidaan tehdä niin, että aina kun tulee sellainen polttava kysymys tai vastaväite, niin vaan esitätte sen nopeasti, ettei se haalistu tai viilene. Okei. Okay. Ja pidetään jossain kohtaa tauko. Lähdetäänpä nyt kuitenkin liikkeelle tällaisista aika yksinkertaisista kysymyksistä. Mulla vähän syö jonkun reunan tuolta diasta, mutta mä voin sitten täydentää, jos se näyttää siltä, että sitä ei saa tolkkua. Jos teidän juttu sille tulisi tyyppi, joka sanoi, että mua vähän kiinnostaisi nämä kristinuskon asiat, että mä ehkä haluaisin kääntyä kristityksi. Niin nyt mä sitten esitän teille pari kysymystä. Tunnin päästä lähtisi juna ja sulla olisi tunti aikaa, niin mitä sä opettaisit, mitä sä sanoisit hänelle kristinuskosta? Haluatteko te puhua kahden kesken vai oletteko te niin rohkeita, että pystytään tällainen niin kuin yhtenä aivoriihenä toimimaan? Koska nyt mä haluan tähän vastauksia. Onko joku opettanut joskus rippikoulussa käsi pystyy? No melkein kaikki. Sieltähän te voitte nyt ammentaa niitä vastauksia. Ja? Se on aina mukana. Selvä. Sieltä löytyy. Okei. Okay. Tulet epäonnistumaan. Mä yrittäisin jotain käydä läpi vaikka apostolisen uskon tunnustuksen. Jos olisi tunti aikaa, niin en tiedä. Millä sä aloittaisit? Niin. Jättäisin joitakin asioita ehkä sieltä pois, mutta sieltä sitten Jumala, joka on luonut, ja Jeesus, joka tuli tänne, ja tämmöiset. Opettaisitko sä sille sen uskon tunnustuksen, että tämän kun osaat, niin sitten on hoidossa sanamuodoltaan, vai keskittyisitkö sä vain niin asioihin? No eihän tunnissa varmaan sitä ehkä joku oikein lahjakas ehkä oppi sen ulkoa, mutta ehkä siihen, että hän osaisi sen ulkoa. Eipä niin asioihin. No niin. No riittääkö credo, eli uskon tunnustus? Mä aloittaisin henkilökohtaisella todistuksella. Okei. Okay. Kertoisin, mitä usko on merkinnyt mulle elämässä ja sitten myös jättäisin hänelle semmoisen täkyyn, että mä muistan häntä tästä lähtien, että hän on mun rukouslistalla. Okei. Sulla olisi tämmöinen spirituaalinen ote. Kyllä. Rankinen vähän lähtisi niin kuin tälle dogmaattisella opettamisella liikkeelle. Vielä. Nämä on ihan hyviä molemmat. En mä niin kuin ollenkaan kritisoi näitä. Riittäisikö nämä? Credo, henkilökohtainen exemplum, eli todistus, ja sitten lupaus rukoustuesta, joo. Tästä varmaan kasteesta mainitsisin jotakin, ja tietenkin delegoisin tämän tyypin, että tässä olisi hyvä pastori, tuossa puhelinnumero, otapa yhteyttä, niin sulla on enemmän aikaa kuin tunti jutella. No niin, nyt tuli se kaste, että se olisi semmoinen ihan hyvä juttu, jos meinaa kristityksi ruveta. Hyvä. Ja sitten ohjaus perusteellisempaan katekeesiin, eli kasteopetukseen. Haluatteko vielä lisätä vai oletteko te nyt ihan tyytyväisiä? Joo, siellä oli se Galatalaiskirje, eli isompi selitys. Jos sitten sen selittämän, niin voisi sanoa, että Kristus on kuollut sinun syntien tähden ja herätetty sinun syyttäväksi julistamisen tähden ja sitten loppu olisi Jumalan homma, uskoksa tai ei. No niin. Eli Jeesuksesta olisi hyvä jotain mainita ja sitten myös luottaa siihen, että
sä et ole yksin siinä katekeesitilanteessa. Aika hyviä. Vielä. Puhuisitteko te ehtoollisesta mitään? Tai rukoilemisesta? No tästä tuli rukous, mutta se oli ikään kuin se opettaja lupasi hoitaa sen rukouspuolen. No ehkä miettisin, puhuisinko liitosta jollain tavalla, Jumalan ja ihmisen välisestä niin tavallaan liitosta. Joka syntyy missä tilanteessa semmoinen allekirjoitetaan? No ehtoollisesta heräsi niin kuin tavallaan tämä, kun sä sen sanoit, no niin, jota, siinähän on niin kuin, uusi liitto. Hän on uusi liitto. Niin, tavallaan niin kuin ihan no Jarikin, niin varmaan luomista kyllä lähtisi liikenteeseen, mutta sitten Jumala on niin kuin tietyllä tavalla johdattanut tätä maailmaa. No sitten se Heppu kysyisi, että pitääkö mun pukeutua, kato Anna, tervetuloa. Se kysyisi, että pitääkö mun pukeutua jollain tavalla, tai tuleeko mulle joku, saanko mä jotain niin kuin univormua, tai miten tyypit tuntee toisensa kristityksi? Puhuisitteko te siitä mitään? Tässä kysytään nyt, että jos olisi tuntia aikaa, niin mitä sisällöllisesti sä opettaisit ihmiselle, joka haluaa kääntyä kristityksi? Onko niin kuin tämä jotain praktisia, käytännöllisiä seurauksia sillä, että tyyppi alkaa kristityksi? Jos on siis tunti aikaa, että hänellä on ehkä elinaikaa tunti, niin se on vähän toinen. No ei ole siitä kysymys. Toi mitä Meiju sanoi, niin tuota, musta täytyy siis pohjata toisten kristittyjen joukkoon. Okei, okay. Siellä oppii. Selvä. Hyville vai huonoille tavoille? No niin, hyvä. Jatketaan vähän lisää tätä piinaa. Nythän puhuttiin, niin kuin aika lailla yritin jallittaa tätä siihen, että mitä sisältö, minkälaisia asioita pitää oppia, jos meinaan kristityksi. Mutta nyt sitten me nähdään tähän retoriikkaan. Miten? Kiinnostaako sellainen ollenkaan teitä? Että miten sitä opetusta annetaan? Sävyisesti. Mä en ole itse ollenkaan sävyisä persoona, niin sun pitää vähän selittää tarkemmin, että miten se tarkoittaa. Aktiivisessa, kaunissa vuorovaikutussuhteessa aistien sen viestin, mikä häneltä tulee ehkä sanattomana ja pyrkii sitten rakentamaan siten yhteyttä, jos se joka on täällä. Herkkä ja yhteinen. Se rakentaa. Aika hyvä. Sävyisesti ja yrittäen tulkita sitä toisen. Mitäs muita tällaisia metodisia tai miten tai retoriikkaan tai tyyliin opetusmenetelmiin liittyviä ideoita teillä voisi olla? Nyt ne, jotka oli rippikoulussa opettanut, niin nyt on teidän vuoronne loistaa. Joo. Siis mulla ei ole minkäänlaista teologista taustaa, mutta että näin ihmisinä ajattelen, että ehkä kuitenkin olisi hyvä, että se tunti ei käyttäisi yksin puhelua. Ja tietysti se ihminen, joka sanoo, että hän on kiinnostunut, niin yksi vaihtoehto, että kuunnella häntä ja kysyä, että minkälaisia asioita hänen mieleen on noussut. No niin. Enkä lupaa, että osaa vastata, mutta pohditaan yhdessä. Eli jotenkin vaan se kunnioitus siihen, että hän pohtii, ettei petä kauhean kiirettä ainakaan sen käännyttämisessä, vaikka olisi vaan se tunti. Kyllä huomaa, että sulla ei ole teologista taustaa. Kiitos. No ei, tämä oli nyt ilkeä vitsi teologeille. Mutta mä otan sen kohtuullisuuteen. Kyllä, se oli sellainen. Joo. Kysytään vähän siltä tyypiltä, että mitä se niinku. Joo, kyllä. Eli me sitä myös tarkoittaa, että jotainhan hänen täytyy jo tietää. Kyllä. Sehän on jo mielenkiintoista. No niin, nyt päästään konstruktivismiin. Kyllä, joo. Tämä pommitetaan vähän tätä pääsihteeri. Eikö se ole se titteli? Pääsihteeri. Kun sä puhuit siitä kredosta, niin mikä sun opetusmenetelmä olisi? Ei varmaan. Mua ihminen sanoi, että usein saattaa teologina aika vastuullisia ajatus, että
kaadan ämpärillisen vettä ihmisen päälle ja olen tyytyväinen, että kaikki tuli kaadettua, kaikki mahdollinen. Keskustellen, miten keskustellen, kyselen, jutellen. Joo. Niin on, tämä on hypoteesi tästä ristityksestulosta, että tavalle ei ole oikeastaan mitään merkitystä, vaan siitä, että vaikuttaako Jumala siinä kohteessa uskon vai ei. Okei. Sillä ei ole mitään merkitystä, että miten opettaa. Okei. No sitten vielä yksi jatkokysymys, että olisitteko te, niinku, tämä on vähän tämän tyhmä kysymys, mutta vastatkaa nyt kuitenkin. Olisitteko te niinku totisia vai olisitteko te niinku aika naama peruslukemilla vai haluaisitteko te, että teillä molemmilla on hauskaa tai haluaisitteko te saada sen itkemään sen kuulijan? Minä hymyilisin koko ajan. Joo, sävyisää hymyä. Mitäs Anna? No, eiköhän se itku aina puhdista. Se on tavoitteena, että 60 minuutin jälkeen niin oppilas itkee. Joo. No ehkä tässä taas se, että riippuu vähän hänen mielentilastaan, no niin, ja vähän sitä peilaten. Kyllä. Että jos kauheasti virnuilla näkee, toinen on ihan eikä sekä joku sellainen luonnollisuus. No niin. Hyvä. Pitäisi ainakin yrittää esittää semmoista, että toinen kokee, että mä oon kiinnostunut. Joo, joo. Ainakin pyrkiä tämän tämmöisen vaikutelman luomiseen. Joo, hyvä. No niin, nythän me ollaan niinku juuri sen äärellä, mistä tänään on tarkoitus puhua. Tuossa oli tuommoinen bonuskysymys, että sitten kun se tunti on mennyt, niin onko sulla jotain keinoja niinku tietää, että mitä meni perille? Vai menikö mitä? Vai onko se vain sillä, että no niin, Jumala hoitaa loput? Tätä ei nyt ehkä kannata tässä kohtaa, mutta pannakaa tämä kolmas kysymys myöskin vähän niin kuin korvan taakse. No, mä haluan kommentoida asioita, että ollenkaan teologi, mutta yleisesti ottaen tollas, että jos oikeasti on sitten, niin kuin joku teologi osaa sitten hienosti ihan tällaisia opillisia kuvioita, niin toki voi kysyä, että hän voi ikään kuin toista, mikä niin kuin hänelle jäi mieleen tai mikä niin joku, mihin hän tarttuu. Siinä hän kuulee, että tämä on muuten yksinkertainen keino selvittää, että mitä joku on oppinut, kun kysyy häneltä, että mitä jäi mieleen. Joo, siellä. Niin, voisi sitä testata vähän, että osaako se soveltaa, mitä se kuulee ja kysyä, että miten se pelastuu. No niin. Miten päästään taivaaseen? Tätä mäkin kysyn aina rippikoululaisiltani Jeesuspäivän jälkeen. Sitten jos ne ei osaa vastata, niin seuraavakin päivä on Jeesuspäivä. Okei. Mennäänpä nyt sinne Augustinukseen. Mä en voi tietää, että kuinka tuttu heppu tää on teillä, niin mä ihan tosi lyhyesti muutaman tällaisen aika perusfaktan niin kuin tyyliin Wikipedia laitan tähän hetkeksi pahtumaan. Siis hän on ehdottomasti maailman tärkein teologi. No ainakin läntisen tradition kaikkein vaikutusvaltainen jälkivaikutuksiltaan. Ja, hän oli siis 400-luvulla elänyt kristitty, syntyi Pohjois-Afrikassa 354 ja kuoli Pohjois-Afrikassa vuonna 430. Aika pitkän elämän, eli hänestä piti tulla retoriikan professori, luoda semmoinen kova maallinen ura Italiassa, mutta se meni puihin se juttu, ja sitten hän palasi häntä koipien välissä takaisin Afrikkaan kotiseudulla ja maitojunalla, ja hän ryhtyi papiksi, ja sitten aika pian hänestä tuli Hippon satamakaupungin piispa. Ja hän kirjoitti valtavan määrän erilaista tekstiä. Ja jos pitäisi sellaiset ihan niin kuin keskeiset isot planeetat hänen aurinkokunnastaan nimetä, että minkä ympärille hänen ajattelunsa
koko ajan pyörii ja mihin hän koko ajan jatkuvasti palaa ja palaa uudelleen ja uudelleen eri näkökulmista ja eri niin kuin syvyydellä, niin ne olisi ehkä nämä. Ensinnäkin kärsimys ja paha. Mistä paha tulee? Miksi me kärsitään? Miksi tämä maailma on näin hirveä? Miksi me ollaan niin tyhmiä? Miksi me ollaan niin pahoja? Miksi me ollaan niin ilkeitä? Mistä tämä kaikki synti tuli? Tämä on siellä tunnustuksissakin sellainen keskeiskysymys, jos joskus saatut siitä teosta lukemaan. Ja sitten tämä pahan ongelma, häntä kiehtoo sen takia, että hän oli tällaisen synkretistisen New Age-kultin jäsen aika pitkään manikealaisuuteen. Hän oli oikein innostunut lukioikäisestä alkaen ja sitten hän jossain kohtaa pettyy siihen selitykseen, että ei tämä hei toimi. No sitten toinen, mikä hänelle tosi tärkeää on Kristuksen ruumis, eli kirkko. Mikä kirkko on? Ketä siihen kuuluu? Miten se toimii? Mistä me tiedetään, ketä siinä on? Kuuluuko teeskentelijät kirkkoon? Kenen kirkko on? Ja tällaisia kysymyksiä hän pyörittelee 390-luvun puolivälistä aina tuonne 410-luvun alkupuolelle ja siellä tämmöinen suuntaus, mikä me tunnetaan nimellä donatolaisuus, haastaa häntä aika paljon. Siis kysymys kirkon identiteetistä, kirkon puhtaudesta. Ja sitten lopuksi, last but not least, armo on sellainen asia, joka häntä polttelee ja häntä jyrää jo aika varhaisessa vaiheessa. Paavalin roomalaiskirje on hänelle ehkä kaikkein keskeisin Uuden testamentin teksti ja se, mitä sieltä hän ammentaa armosta, armon valinnasta. Ja sitten noin 410 siitä eteenpäin, niin hän matsaa sitten koko loppuikänsä tällaista suuntausta vastaan, mikä me tunnetaan nykyään nimellä pelagiolaisuus, mutta sitä ei tunnettu silloin ihan vielä niin leimallisesti. Vaikka Augustinuskin sitten jossain kohtaa alkaa puhua pelagiolaisista. Mutta se on propagandakikka, koska aina jos te haluatte leimata jonkun ryhmittymän niin kuin tosi vähän sellainen oudoksi, niin ottakaa sieltä joku tyyppi, jonka mukaan te alatte nimetä sitten sitä porukkaa. Ne on niitä rankislaisia, niin kaikki heti ajattelee, että no niin, just joku tällainen uutuus. No joo. Ja sitten mä puhuin niistä saarnoista, niin Augustinuksen tuotanto jakaantuu niin kuin kirveellä vähän sillä lailla kahtia, että toisella puolella on kaikki ne kirjat, joista te olette aina Augustinuksen yhteydessä kuullut, mutta joista te olette harvoja lukenut. Ja kaikki tällaiset valtavan isot syvälliset teologiset teokset, vaikkapa se tunnustukset, Jumalan valtio, niin kuin se suomeksi kuuluu, kolminaisuus, de trinitate, sitten hänen lukuisat raamattu kommentaarinsa ja mitä kaikkia niitä sitten on. Ja tämäkin kuuluu niihin, mitä me tänään katsotaan läpi. Se on tosin aika suppea ja lyhyt. Ja niitä on hirveä määrä siis. Mutta sitten se toinen puoli hänen tuotannostaan on puhetta. Se, mitä hän puhuu. Mitä hän suunnitteli puheeksi ja mitä hän sitten ihan aidosti sunnuntain Jumalan palveluksessa tai muina viikonpäivinä iltamessuissa tai yömessuissa puhuu. Ja mua ei enää hirveästi kiinnosta nämä kirjoitetut teokset. Ne on tietysti hyvä tuntea suurin piirtein tietää, koska ne on syntynyt ja mitä niissä sanotaan, mutta älyttömän paljon enemmän mua itteni tällä hetkellä kiinnostaa noin saarnat. Eli Mitä hän opetti suullisesti niille kuulijoille, jotka tuli häntä kuuntelemaan? Augustinuksella on tällainen elämäkerturi kuin Possidius, joka aika pian hänen kuolemansa, siis Augustinuksen kuoleman jälkeen, kirjoitti tällaisen kirjan kuin Vita Augustini, eli Augustinuksen elämä. Ja siellä hän aika hienosti sanoo lyhyesti näin, että on tietysti hyvä ja hyödyllinen tapa tuntee Augustinuksen kirjoitetut teokset, ja niistä sä saat hyvän kuvan siitä, että mitä hän ajatteli ja opetti.
mutta auta armias, kun olisit päässyt kuulemaan häntä, kun hän puhui. Silloin tietäisit, että mikä oli se real thing. Me ei voida sitä tehdä, kun ei ole kukaan vielä aikakonetta keksinyt, niin meidän täytyy sitten ikään kuin tutustua niihin puheisiin sen leiman kautta, minkä hän jätti niin kuin kirjallisesti. Eli meillä on hänen saarnatuotantonsa säilynyt tietynlaisina kokoelmina, joista osa on vähän ehkä niin kuin editoidumpia ja sitten taas muut osat on sellaisia aika niin kuin siinä mallissa, kuin miten hän ne puhuu. Mutta ne on tietysti vain nyt tekstiä. Me ei enää tiedetä, että miten hän esiintyi, minkälaisia tällaisia tilanteeseen liittyviä puhetaidollisia kikkoja hän saattoi käyttää, vaan arvailla tai spekuloida. No, nämä on mun mielestä hirveän jännittäviä. Ja niistähän pikkasen tässäkin sitten opettaa ja puhuu tässä teoksessa. No niin, näissä kirjoitetuissa teoksissa ainakin kaksi tällaista teosta on olemassa Augustinukselta, joissa hän sitten laatii ja luonnostelee tällaista puhe- ja opetustaidon teoriaa. Miten ja miksi ja millaisista asioista on syytä opettaa kristinuskoa? Tämä on se toinen, ja sitten on sellainen laajempi kuin De Doctrina Christiana. Sitä on hankala kääntää sen teoksen nimeä. Mä oon joskus koittanut sellaista kuin kristillinen sivistys, mutta sekin on vähän, ei ehkä kauhean. Kristillinen oppi on kaikkein huonoin käännös. Okei. Tällaisia yleisiä, tosi isoja niin linjoja Augustinuksesta ja hänen persoonastaan. Oliko ne saarnat hänen itsensä niin muistimerkitsemiä vai joku toisen? Se vähän riippuu. Sermones ad populum, eli Jumalan palveluksessa pidetyt saarnat on sellaisia, joista suurin osa on tällaisia, että hän puhune, niin kuin puhuttuna, hän ei niin kuin tehnyt sillä tavalla, kun mä teen sunnuntaisin, eli luen sana sanalta saarnan, vaan hän puhui vapaasti. Hän oli kyllä miettinyt etukäteen, että mitä asioita hän tästä raamatun kohdasta tulee opettaa, mutta se oli vapaata puhetta. Sitten siellä oli siellä kirkossa kirjuri, joka pikakirjoituksella otti ylös kaiken, eli niin kuin nauhoitti sen jutun, ja sitten se kirjoitettiin siellä piispan talon kirjastossa puhtaaksi. Tämä oli siis niin kuin systeemi yleisesti ottaen. Mutta sitten keskiajalla, no joo, ei ehkä mennä. No niin, siirrytään nyt hiljalleen niihin katekeesi- ja kristityksi kääntymisjuttuihin. Eli tähän osioon. Tässä on kuva hippolaisesta basilikasta. Ei muistaakseni ihan tarkkaan tiedä, että mikä niistä muutamasta, niin siellä oli useampi. Basilika Paakis, eli Rauhan basilika, oli Augustinuksen sellainen pääkirkko, mutta sitten oli muitakin, pari muutakin kirkkoa. Tämä on yksi niistä raunioista, mitkä siellä on nykyisen Algerian alueella. En ole koskaan käynyt, kun Algerian ei ulkoministeriön mielestä ole hirveän terveellistä vieläkään mennyt. Mutta olisi tosi kiva päästä joskus. No, tuollaisena perussunnuntai Jumalan palveluksena, niin jos sä jouduit saarnaamaan siellä, niin sun piti varautua siihen, että siellä kuulijakunnassa on niinku kaikenlaisia tyyppejä. Siellä on tietysti ensinnäkin niitä uskovaisia tätejä ja setiä ja talon isäntiä ja kauppiaita ja muita. On kastettuja kristittyjä. No sitten joskus ainakin, ei ehkä joka kerta, mutta joskus siellä oli ihan joku pakana tullut kuuntelemaan, että mitä se Augustinus tänään selittää. Ja on saarnoja, missä Augustinus ihan selkeästi puhuttelee teitä, jotka olette kirkon ulkopuolella, ja olette niin kuin pakanoita, niin mulla on nyt teille sanottavaa. No sitten siellä oli tällainen ryhmä kuin kasteoppilaat tai katekumeenit. Siis tyyppejä, jotka oli joko itse sanonut, että mä voisin ehkä harkita tätä kristityksi kääntymistä, tai joiden vanhemmat oli heidät pienenä lapsina ilmoittanut
katekumeenien luettelo. Mutta jotka jostain syystä ei ollut halunnut ottaa sitä askelta, että he tulevat kasteelle. Ja näitäkin, tätäkin ryhmää Augustinus ottaa vain takaa saarnoissaan puhuttelee. Aika usein se ikään kuin perusmotivaatio siinä, että no niin, lakatkaa niin kuin nyt hannaamasta, että tulkaa nyt jo kasteelle. Ei kannata niin kuin lykätä, koska te ette tiedä, oletteko te huomenna elossa. Tämä on semmoinen aika perusjuttu. No, mä sanoinkin jo, että katekumeeniksi yleensä, jos kun kristittyyn kotiin syntyi pieni vauva, niin vanhemmat sitten aika nopeasti ilmoitti hänet kasteoppilaiden luetteloon. Me tiedetään, että joitain pikkuvauvoja kastettiin aika nopeasti heti, etenkin jos oli vähänkin epäilystä siitä, että tämä ei ehkä selviä niin kuin hengissä, niin silloin haluttiin sitten nopeasti kastaa. Mutta esimerkiksi Augustinuksen oma esimerkki, jos muistatte, niin oli sellainen, että hän oli kristitty äiti ja ehkä katekumeeni isä, vähän semmoinen, ei oikein tiedä sitä statusta. Äiti oli nopeasti ilmoittanut pikku Augustinuksen kasteoppilaaksi, mutta eihän häntä kastettu pienenä lapsena. Vasta sitten aikuisiällä Milanossa siellä Italian vaihto-oppilasvuosina, niin hän meni kasteen. No siinä vaiheessa, kun sä tulit ilmoittautumaan, että nyt mä niin kuin, tää pakanus saa riittää, että nyt mä haluaisin alkaa vähän perehtyä tähän teidän juttuun ja alkaa kasteoppilaaksi, niin siinä oli tämmöinen pieni riitti. Tehtiin ristimerkki, niin kuin jotkut ehkä on ollut eilen tuhkakeskiviikon messussa. Ja sitten annettiin suolaa. Maistettiin suolaa. Sen pitää maistua jollekin, kun sä alat miettiä ja harkita tätä kristityksi ryhtymistä. No sitten, kun sä olit katekumeeni, eli kasteoppilas, niin tällainen tila saattoi kestää joillakin monia vuosia, tosi pitkäänkin. Oli sellaisia tyyppejä, jotka ei halunnut ottaa sitä kastetta, koska ne ajatteli tai tiesi tai ymmärsi, että sitten jos mä oon niinku fully committed, eli niinku täysin sitoutunut tähän juttuun, niin sitten tulee sellaisia ikäviä niinku velvoitteita, että mä en saa enää niinku elää ihan entiseen malliin. Ja sitten multa vaaditaan niin kuin asioita. Parempi elää tälleen vähän niin kuin markkina, tälleen vähän niin kuin toinen jalka oven välissä vaan. Joillakin se sitten saattoi olla sellainen niin kuin lyhyempi kihlausaika. No, jossain muistan, että käytettiin tällaista hauskaa termiä kuin oppisopimusharjoittelu. Ja tämä viittaa siihen, että tuollaiselle 400-luvun katekumeenille se kastekoulu ei ollut sellainen, sitä ei niin kuin mielletty mielikuvien tasolla sellaiseksi, että mennäänpä sinne rankislaisten luennolle istumaan ja tehdään muistiinpanoa ja ollaan siellä muutaman kerran ja sitten me tiedetään, mitä on kristittynä oleminen. Vaan se oli enemmän tämmöinen elämäntavan harjoittelu. Käytiin messussa, käytiin jumalanpalveluksessa, opeteltiin vähän rukoilemaan. Seurattiin muiden ihmisten, muiden kristittyjen esimerkkejä, että mitäs ne niin kuin toimii. Ja totta kai sitten kuunneltiin, mitä se piispa opettaa, että mitä se uskominen on ja kuka se Jeesus on ja miten nämä liittyy niin kuin mun elämään. Mutta siinä oli paljon enemmän tällainen niin kuin praktinen, käytännöllinen ulottuvuus, kun ehkä meillä monilla on kasteopetukseen liittyen sellainen, että otetaanpa tästä nyt tämä katekismus ja mennään nämä asiat läpi. Kun sanot, että oli näitä katekumeeneja ja sitten mutta lapsia myös kastettiin, se kahta käytäntöä, eikö niin? Joo, kyllä. Oliko pystytäänkö sanomaan jotain, niin kuin, että niin ja niin paljon lapsia sitten lapsia kastettiin ja niin tavallista oli se, että me lähdettiin tänne katekumeeniksi, eikä kastettu. En osaa antaa mitään prosenttilukuja. Sitä ei pidetty mitenkään ihmeellisenä, että
että sä aikuisiällä pitkään vetkuttelit katekumenia. Että mulla on tällainen niin kuin mututuntuma nyt tutkijoissa. Sellainen kuin Everett Ferguson on kirjoittanut hirveän paksun kirjan kastamisen teologiasta, jossa hän vähän niin kuin korjaa tällaista Joakim Jeremiaksen ajattelua, että kaikki lapset aina kastettiin. Näin se ei kyllä ollut. Mutta sitten jos oli joku kriisitilanne, niin ihmiset kyllä tajusivat, että se pitää kastaa, jos lapsi sairastuu, vaikka muuten se ei pääse taivaaseen. Eli tällainen niin kuin perusajatus oli, että se kaste oli tosi niin kuin ratkaiseva, mutta pelättiin ottaa se, koska sitten oli vähän epäselvyyttä, niin kuin, että no mitäs sitten, jos sen kastamisen jälkeen niin tapahtuu jotain kauheita. En mä tiedä vastaisiko, mä en osaa sanoa mitään prosenttilukuja. Meillä on kyllä hautakiviä esimerkiksi. Mä just vastikään näin tällaisen hautakiven, mikä oli 9-vuotiaalle lapselle pystytetty ja siitä käy ilmi, että hänet on kastettu. Mutta varmaan just sen takia, kun tajuttiin, että tämä ei elä kauan. Joo. Niin sanoit, että Augustinus noissa saarnoissa patisteli sitten näitä joitakin katekumeneja, totta kai vähän valkkaan niin se kaste. Joo. Mutta oliko sitten jotain tuollaista minimipituutta tuolla oppisopimusharjoittelulla? Oli sillä minimipituus, että mä kohta tuun siihen. Okei. Joo. Oliko Kyprianoksen aika jo sama käytäntö tai sitten Tertulianoksen? Lasten kastamisen suhteen. No esimerkiksi Kyprianukselta me tiedetään, että jo silloin kastettiin lapsia. Hänellä on sellainen tarina tällaisesta sylivauvasta, joka kastetaan. Augustin siteeraa tätä tarinaa. Se kastetaan, mutta sitten se sairastuu ja sitten sen nurse, eli tämä imettäjä, tämä lastenhoitaja, varmuuden vuoksi teettää sille jonkun pakanarituaalin, että jos se auttaisi, kun ei nyt tunnu auttavan nämä mitkään lääkkeet, eli tämä kristittyjen kastekaan. Sille tehdään joku tällainen pakanarituaali. Ja sitten seuraavana pyhänä lapsen kanssa mennään kirkkoon. Ja sille annetaan ehtoollinen. Ja tästä tämä on taas niin kuin yksi sellainen dokumenttiteksti siitä, että ihan pienetkin lapset, ihan, jos ne oli kastettuja, eli fidelis, se oli kastettu uskovainen se pikkulapsi, niin se totta kai se sai ehtoollisen. Mutta tässä tapauksessa, kun se on siinä käynyt siellä pakanarituaalissa, niin sitten siellä on tämmöisiä väänteitä, että se sylkee pois sakramentin. No joo, tämmöisiä hurjia juttuja sieltä oli. Mutta tämä siis dokumentoi sen, että 200-luvun alkupuolella Afrikassa kastettiin pieniä lapsia. No niin, tässä puhuttiin siitä minimiajasta. Ja totta kai, jos olet kuoleman kielissä, niin en mä usko, että kukaan piispa tai pappi olisi sanonut, että no, tässä olisi 40 päivän autokoulu ensin. Totta kai sitten kastettiin. Mutta semmoinen normaali, ikään kuin vähän semmoinen standardi normitilanne oli se vaikka, että sä olit ilmoittautunut kasteoppilaaksi ja sitten sä kävit siellä kirkossa ja sä sait pisi sanoa, että ei kannattaisi niin kuin lykätä, että on vähän ollut voisin ottaa kastaa tuhka keskiviikko niin kuin eilen, niin ilmoittaa pätee pyrkivä yhdessä pyytä. Tällainen tehokurssi kristityksi. Siihen luvuksi. Että se ei niinku tietenkin paasto piti ottaa tosissaan. Sä et sitten sen 40 päivän aikana syönyt lihaa. Että artisokkaa vaan sitten. Alkoholia ei nautittu. Jos sä olit naimisissa, niin tänä aikana ei tehdä lapsia ollenkaan. Ja sitten muutenkin kaikki tällaiset viihteelliset jutut, Netflix ja teatterit, eikä ollenkaan. Sä opettelet siinä sellaista, mutta
tieto maailmasta. Ja sitten juttujen lisäksi tietysti Jumalan palveluksissa ei vain kerran viikossa, vaan aina pikkana paikalle. Eleemosyna. Eli aina kun näet kerjalaisen, niin anna sille rahaa, kun taskut tyhjäksi. Tee diakonisia juttuja. Auta köyhiä ja sairaita ja kipeitä. Palataan kohta tähän, mutta tässä on nyt se kasteelle pyrkivän henkilön määränpää. Tuohon se tähtä, mikä tuossa kuvassa näkyy. No, me tiedetään sitten aika tarkkaan, että minkälaisia vaiheita tässä Paastomäen kastekoulussa oli. Siinä oli niin kuin 4 tällaista virstanpylvästä, jotka siellä Paastomäen lopulla ikään kuin alkaa sitten tulla. Ikään kuin tällainen pesuohjelma. Että ne oli tutkimus, scrutinium, englannissakin on vielä tällainen sana scrutiny. Sitten on luopuminen perkeleestä. Martin Lutherin kastekaavassa on vielä tällainen. Pappi kysyy sylilapselta absurdisti, että luovutko pois perkeleestä. Ja kun ei se tietenkään osaa puhua, niin sitten kummit vastaa, että luovun. Mä sanon kohta, miksi se on absurdia. Sitten on uskon tunnustuksen lausuminen. Eli nyt ollaan siihen credoon, joka tässä mainittiin. Se piti osata. Ja sitten lopuksi pitää osata myös rukoilla. Ja se ei tapahdu omin sanoin, eikä silmät kiinni, vaan Herran rukouksen sanamuodolla. Mennään pikkasen tarkemmin näitä. Ensin tämä ykkösvaihe, eli tämä tutkimus. Se tapahtuu kirkossa. Se on siis liturginen se juttu. Se ei ole tällainen professorin vastaanotto, vaan sä menet kirkkoon, sä valvot siellä kirkossa yön rukoillen. Ei saa nukahtaa. Sitten aamulla sä tulet sinne alttarille ja sinne on levitetty tällainen vuohenkarvamatto, kilkium. Se oli joko säkkikangasta, johon oli pudottu vuohenkarvaa, tai sitten se oli ihan tällainen vuohentalja. Vähän niin kuin vihkiryijy. Mutta nyt on eri asia kyseessä. Se muistuttaa siis Aadamista ja Eevasta, heidän syntien lankeemuksesta ja niistä nahkatakeista, millä Jumala heidät lankeemuksen jälkeen puki. No sitten siellä piispa tai presbyteeri pitää oikein sen kunnon hiilostuksen. Että miten sä oot niinku elänyt ja onko sä tehnyt näitä asioita ja tätä ja miten tosissaan sä oot? Sen oli tarkoituskin olla vähän sellainen ahdistava. Ja aina kun sä vastasit, sä ikään kuin luovuit niistä vanhoista gladiaattorinäytöksistä ja Netflixin katselusta ja mässäilystä ja tällaisista normipaheista ja tallasit sitä vuohenkarvaa. En enää. Tällaisia on tehnyt. Nyt saa riittää. Sitten tässä oli paikalla tällainen viranomainen kuin eksorsisti. Ja hän oli kans pelottava. Hän karkottaa siitä kastettavasta pahat henget, sylkee ja sähisee. Ei ehkä niinku sille tyypille, vaan niille demoneille, jotka on sitä vaivannut, että ne lähtis pois. Mä tiedän myös sanamuoto, mitä siinä on käytetty. Maledicte exi foras, eli sinä kirottu, se paha henki, lähde ulos. Ja hän puhaltaa exsuflaatio, että se lähtisi pois, paha henki. Sitten huudetaan avuksi pyhää henkeä, että hän täyttäisi tämän
kastettavan kandidaati. Lopuksi sitten on kätten päälle pano eli siunaus, ketä siinä on läsnä, piispa ja hänen avustajansa. Ja sitten tällainen aika erikoinen juttu, että tapahtuu tällainen ruumiillinen eksaminaatio. Onko jotain merkkejä siitä, että demonit olisi tehnyt ruumiille jotakin? Mä en tiedä tarkemmin, että mitä se on voinut käytännössä, mutta tällainen mainitaan. Ehkä on katsottu, onko jotain pakanallisia tatuointeja, en tiedä. No niin. Sitten oli se toinen virstanpylväs, tämä perkeleestä luopuminen. Saattoi olla osa tuota edellistä tai sitten vielä oma tilaisuutensa. Ja se kandidaatti sanoo siinä, että nyt mä luovun pois pahasta. Se tarkoitti tietysti, että jos sä olit ollut joku oikein niin kuin aidosti kiinni jossakin pakanakulteissa, niin sitten sä niin kuin luovuit niistä. Ne on nyt taakse jäänyt elämään, mutta Augustinus esimerkiksi hengellistää tämän myös sillä tavalla, että sä luovut rakastamasta sellaisia asioita, mitkä ei oikeasti ole niin kuin rakkauden arvoisia. Tämä perkeleistä pois luopuminen sitten keskiajalla jäi osaksi ihan vastasyntyneiden kastekaavaa, vaikka sen ikään kuin alkuperäinen funktio oli kyllä tästä aikuiskasteen tilanteesta. Augustinus sanoi tosi monta kertaa, että eihän vastasyntyneelle infans, niin kuin tällaisella pienellä vauvalla, eihän sillä ole henkilökohtaisesti, ei sillä ole omia syntejä. Sillä on vain se perisynti. Mun mielestä on aika absurdi ajatus se, että sitten keskiajalla ja vielä Martin Lutherinkin aikana kysytään siltä pikkulapselta, että luovutko pois perkeleestä. No se on historiallisesti, se on siihen liimaantunut siihen kastekaavaan tästä. Sitten oli kolmas vaihe, eli pääsiäinen lähestyy, pääsiäisyö lähestyy. Silloin ihmiset tiesi, että silloin me saadaan kaste, mutta sitä ennen pitää vielä kaikkea jännää osata. Kaksi viikkoa ennen pääsiäisyötä kasteoppilaille opetettiin ja lausuttiin suullisesti se credo, mistä oli tässä puhetta. Pystytään rekonstruoimaan aika hyvin, että mikä oli se Augustinuksen käyttämä sanamuoto. Se aika paljon muistuttaa meidän apostolista uskontunnustusta, joka on myös vanha kastetunnustus. Kun te menette kirkkoon pyhäisin, te aina lausutte sen, mutta Augustinuksen aikana näin ei ollut. Muutaman kerran vuodessa vaan, kun kuultiin näiden kasteoppilaiden lausumana se kirkossa, se kuultiin. Mutta muuten se oli vähän sellainen kuin salainen juttu. Ei tätä kaikille kerrota, vaan niille, jotka meinaa ottaa tämän tosissaan tämän homman. Sitä ei annettu tekstinä, vaan se piti suullisesti opettaa ja sitten suullisesti painaa mieleen. Siinä oli viikko aikaa sulla opetella ulkoa se, ja seuraavana lauantai-iltana sitten, kun tässä tapahtui tämä traditiosymboli, eli uskontunnustuksen antaminen, niin sitten viikon päästä sulta vaaditaan se, eli sun pitää palauttaa se redditiosymboli. Sitten me tiedetään kaikki, jotka on rippikoulua pitänyt, että ei se ole niin helppoa aina, etenkään jos sulla ei ole sitä printtiä, mistä sä niinku tankkaat sitä. Sun pitää niinku koko ajan mielessä kerrata ja kerrata sitä, miten se nyt menikään, puuttuuko tästä nyt jotakin. Augustinus kehottaa, että miten sitä tehdään sitä hommaa, lausukaa se, kun menette nukkumaan. Pohtikaa, kun kävelette kadulla tuolla, sitä pyöritelkää mielessänne ja märehtikää. Jos olette lounaalla, älkää silloinkaan unohtako sitä jankata päässänne. Ja kun olette nukkumassa, niin silloinkin pitäisi pyörittää. Ja sitten tuli se viimeinen vaihe ennen maaliin pääsyä, eli Isämeidän rukouksen opetteleminen ja lausuminen. Uskovaiset kastetuthan kuuli tämän joka pyhä, koska se lausuttiin niin kuin meilläkin aina ehtoollisrukouksen aikana, mutta ne, jotka oli katekumeeneja, niin eihän ne välttämättä tiennyt tästä kovin paljon, koska aina kun ehtoollisosa alkoi messussa, niin olkaa hyvä ja poistukaa, jos te ette ole kastettuja. Augustinus
opettaa tätä monissa saarnoissaan. Meillä on sellaisia isä meidän rukoussaarnoja säilynyt useita. Ja tämä piti sitten osata just siinä kastepäivänä. Tässä on tällainen jännä havainto, että jos pitää valita, että mitä niistä Herran rukouksen rukouksista Augustinus eniten painottaa, niin se on tämä anteeksi antaminen. Siis siinä mielessä, että samalla tavalla kuin Jumala on antanut sulle anteeksi, niin sun pitää kans antaa. Tästä on olemassa sellainen tosi hyvä Paul Kolpetin artikkeli, että miten se käytännössä Augustinus saarnoissa puhuu tästä anteeksi annosta, loukatuksi tulemisesta, häpeän kokemisesta. Miten se pitää kristityn kääntää niin, että pystyy antaa anteeksi. Okei, mikähän dia täältä seuraavaksi tulee, mulle ei enää mitään. Okei, kasteyö. Nyt ollaan maalissa. Koko se 40 päivää oli tähdätty tähän lauantai-sunnuntain väliseen yöhön. Meillä on nyt PowerPointi tästä, mutta muistakaa, että ei ne kastettavat, ei niille niinku kerrottu, että mitä siinä tapahtuu, mutta kyllä ne suurin piirtein tiesi, että varmaan veden kanssa ja sillä lailla, mutta ei niille niinku selitetty niinku rippikoulussa, että mitä kasteessa tapahtuu, eikä demonstroitu, vaan tämä tuli niinku vähän sellaisena shokkina ehkä. Kirkot oli rakennettu niin, että siinä oli siis se basilika, eli sellainen kirkkotila. Sitten sen kirkkotilan viereen oli rakennettu erillisenä tällaiset tilat kuin vestibyyli tai tällainen eteinen. Ja sinne ne tulee kadulta lauantai-iltana auringon laskiessa ne kastettavat. Ja siellä eteisessä niiden kanssa luetaan psalmi 42, niin kuin peura janoissansa. Siitä on laulujakin. Voitaisiin ehkä laulaa nyt, mutta ei, mulla ei ole nyt sitä mukana. Ja Augustinus sanoi, se on tosi hyvä psalmi tähän tilanteeseen, koska semmoinen janoinen peura on hyvä kuva ihmisestä, joka on syntiin lankeamuksen ja synnin uuvuttama, ja nyt se pääsee lähteelle. Ja sitten siitä eteistilasta, jossa jengi odottaa sitten, niitä saattoi olla useita kasteoppilaita, jos oli iso kaupunki. Sieltä yksitellen, yksi kerrallaan kutsutaan baptisteeriumiin, eli kastamoon. Se on semmoinen pieni tila, jossa piispa ja presbyteeri tai diakoni, joku muu avustava, odottaa. Ja se kastettava astuu sinne tilaan, siinä on lattialla, lattiassa sellainen allas. Hänet riisutaan. Hän astuu sinne altaaseen muutama askel. Siellä hän sitten lausuu uskontunnustuksen. Ja hänet kastetaan joko upottamalla sinne kokonaan tai vaalelemalla kunnolla päälle vettä Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Sitten hän astuu pois sieltä altaasta, hänet kuivatellaan ja hänelle puetaan tällaiset valkoiset kastevaatteet päälle. Ja tämä oli mun mielestä hauskaa, hän saa myös tällaiset kastekengät, joilla hän seuraavan viikon sitten saa kulkea. Sitten hän menee seuraavaan tilaan, vähän tällaisen eteistilan tyyppinen, mutta sekä ei ole vielä se kirkkotila. Ja siellä hänet voidellaan ja siunataan kätten päälle panolla. Sitten kun ne kaikki, koko jengi on kulkenut sen altaan läpi, niin siellä sitten piispa siunaa ne yksitellen. Ja nyt sulla on päällä ne kastekengät ja hieno valkoinen kandida, eli sellainen valkoinen vaate, juhlapuku päällä. Ja sitten päästään kirkkoon, missä uskovaiset odottaa. Ja kun te tuutte vasta kastetut kirkkoon, niin hirveä huuto ja hurraa huuto ja aplodit ja riemu ja ilo päälle. Ja sitten te pääsette sinne istumaan siinä messussa sinne kirkon kuoriin, eli sinne parhaille paikoille, missä piispa yleensä opettaa ja jakaa sakramenttia. Ja siellä te saatte istua koko viikon Jumalan palveluksissa, olla ikään kuin kunniavieraita sen pääsiäisviikon ajan niissä juhlavaatteissa ja special sandaaleissa.
Neofyytti tarkoittaa siis vastasyntynyttä. Kasteessa vastasyntynyttä ihmistä. Ja sitten viikon päästä pääsiäisestä, niin sitten juhlat on ohi ja alkaa arki. Sitten laitetaan juhlavaatteet pois ja siirrytään sinne muiden kastettujen uskovaisten joukkoon seurakuntaan takaisin. Näin tehtiin kristittyjä. Pidetään kohta se tauko, mä näytän sitä ennen pari tällaista kuvaa. Nämä on mun mielestä hirveän mielenkiintoisia. Nämä on nyt kuvia niistä kastealtaista, myöhäisantiikin kastealtaista. Mä en pysty antaa mitään vuoden tarkkoja ajatuksia näille, mutta ennen islamin tuloa Pohjois-Afrikasta, siis on nämä kaikki kirkot. Sufetula-niminen paikkakunta, siellä on ehkä kaikkein hienoin tällainen hienot mosaiikit. Ja tästä näette sen rakenteen, eli tästä sä oot tullut nakuna sinne altaan sen, tai ehkä joku bokserit jalassa. Ja täällä on se altaan pohja, siellä on monesti Kristus monogrammi. Muistat, että kun sä aloitit tämän kastekoulun, niin silloin sä poltit sitä vuohentalia ja nyt sä seisot Kristuksen ristin varassa. Ja tässä on sitten ollut vieressä piispa ja presbyteeri, jotka on sut kastanut, ja sitten sä oot noussut tästä altaasta ylös. Seuraava kuva on hauska. Tämä on Timgad-nimisestä paikasta, myöskin Pohjois-Afrikasta. Tämä on donatolaisten kirkko. Ei pidä tehdä mitään johtopäätöksiä siitä, että tämä on rakenteeltaan erilainen. Suurin piirtein sama oli se proseduuri donatolaisilla kastaa kuin Augustinuksenkin kirkolla. Luin just tuossa junassa yhden aika hauskan artikkelin, missä pohdittiin tätä donatolaisten kastekäytäntöä. Nimittäin nehän, jos sä olit katolinen kristitty ja halusit donatolaiseksi, niin niillä ei ole mitään väliä sillä, että oliko sut kastettu sillä väärällä pilkka-irvikuvakasteella. Sä kävit tämän uudestaan tämän homman, koska ei sua ollut oikeasti kastettu. Ja sitten Augustinuksen puoli pitää suuren metelin tästä, kun donatolaiset ajaa riivaajat ulos tällaisesta katolisesta käännynnäisestä ja ne ihmettelee, että mitä te oikein teette, että tehän ajatte ulos pyhän hengen siinä. No toisinpäin se ei mennyt näin, että jos olit donatolaisena kastettu ja halusit liittyä katoliseen kirkkoon, niin kastetta ei uusittu. Sitten vielä yksi kuva baptisteeriumista, eli kastamosta. Tässä on se allas, tämä on vähän huonompaan kuntoon päässyt. Ei ole tehty peruskorjauksen. Tästä näkee sen, että tämä on oma erillinen tila. Tässä on ne seinät siinä ympärillä. Ei mikään kauhean iso tila. Siinä on menty sisään ja sitten kirkkoon tuosta. Tuolla on varmaan se oviaukko. Nyt tähän kohtaan mä niin kuin nostan jalan kaasulta ja haluan kysyä nyt teiltä, että onko teillä nyt tästä kysyttävää tai jotain kommentteja tai ihmettelyä tai miten toinen mukaisesti tai haluatteko tietää jotain lisää? Tämä oli nyt tämä eka osio. Nyt teillä on suurin piirtein tällainen yleinen kuva siitä, että miten susta tuli kristitty 400-luvun Afrikassa tai yllätyitkö jostakin tai ole hyvä. Joo. Mielestä on ollut käytäntöä perusteltiin teologisesti, kun vertaa siihen apostolien teologi 16, kun se vanginvartija kysyi Paavalilta, miten mä pelastuisin. Se vastaus oli aika lyhyt ja kastettiin heti. Kyllä. Siinä oli paljon nopeampi autokoulu. Ja samalla jäin tuossa miettimään, että tämä oli hyvä kuulla, että noin tuolla hyvin perusteellinen. Että jos mä ajattelen vaikka
niitä tilanteita, missä tuota on ollut aikuista kastamassa, että vaikka näitä turvapaikanhakijoita, niin kyllä siinäkin on koittanut niin kuin opettaa heitä ja näin, mutta tuntuu, että aika niin kuin jotenkin ehkä niin kuin kevyemmin on menty kuin tätä kaikkea. Ajat on huonontunut näistä 400-luvun. Näin voisi vois asia ilmeisesti. Niin toi minimiaika vielä, siis se oli se paaston aika, oli joo, milloin ilmoittauduttiin, mutta oliko siinä jotain, kuinka on sen oli pitänyt hengailla mukana ennen sitä, kun se tuli? Ei varmaan, en mä, että sä pystyt varmaan tekemään niin, että nyt mä ilmoittaudun katekumeeniksi saman tien, mä haluan päästä tähän kastekouluun. Kyllä se varmaan, se oli varmaan. Siinä asiassahan on hiukan, että meillä on siis suositus, että 2 kuukautta. Kyllä, joo, siinä me ollaan parempia. Rippikoulun keston pitää olla 6 kuukautta, eikö se niin ole? Tai kun se on vaan 20 tuntia, kaikki täytyy. Totta. Joo. No, tämä on nyt taas tällä kysymys, mutta nämä tällaiset kaikki ulkonaiset rituaalit, niin miten tavallaan sellainen prosessi kehittyy, että eihän ne vaan yhdessä yössä voi tulla, että nyt on valkoinen vaate ja nämä kengät ja kyllä nämä ja talliat. Eikö se ole sekoitelma vähän kaikkea? Tai, ja sitten ne vaan hiipuu. Ja, toki kaiken tällaisen ulkonaisenakin on merkitys, siis sellainen symbolinen, mutta jotenkin se on. Joo. Ja kuinka monta ne lopulta kosketti? Kuinka suuresta joukosta oli kyse? Mä en osaa tuohon määriin. Me ehkä tullaan noihin määrin kohta. Okay. Mutta se on ihan totta tietysti, että eihän mä niin kuin ollut, eihän Augustinus tällaisia keksinyt itse, vaan se kaikki oli niin kuin kehittynyt siellä olemassa olevaksi traditioksi, joka haluaa perehtyä, että mitä ennen häntä siellä tapahtui, niin tällainen kirja on älyttömän kova. Amazonista saa halvalla. Tämmöinen amerikkalainen aviopari on tehnyt. Siellä on tällainen aika tylsä nimi. Kristinusko roomalaisessa Afrikassa. Hiivatin paksu. Ja siellä käydään läpi niin kuin oikeastaan kaikki niin kuin kristittynä elämisen osa-alueet, muun muassa tämä kastekäytäntö. Ja siellä on hyvät kuvaukset, että miten Tertulianuksen aikana, miten Kyprianuksen aikana, miten Augustinuksen aikana. Siitä saa sen perspektiivin, että miten niin kuin homma kehittyi. Ja sitten tämä on siitä hyvä, että tässä otetaan tosi paljon mukaan niin kuin arkeologiaa ja tällaista kuvallista ja konkreettista niin kuin tavara-aineistoa. Yleensä teologit on sellaisia aika kuivia, että niitä kiinnostaa vain ne tekstit, mutta tämä Robin Jensen on itse arkeologia, sitten siellä on tosi paljon todella muista niin kuin jännittäviä kuvia, vaikka nämä baptisterion kuvat on siitä kirjasta. Tätä kannattaa, tai tätä kirjaa mä suosittelen, se on pari vuotta vanha. Amazonista saa muutamalla kympillä. Joo. Tuo kuvaus tuossa, niin ei se mitenkään niin kuin kovin kummusta erikoista tunnu tuota, verrattuna moneen maahan, missä on seurannut tuommoista noin. Tulee mieleen vaikkapa Argentiina, yksi kirkko siellä. Siellä on kirkon lähellä toinen se tila, ei yhtä iso kuin kirkko, mutta se oli semmoinen, jossa nämä, jotka sitten tuli kastettiin, niin käytiin pitkä periodi, jossa mentiin koko heidän elämänsä läpi. Okay. Kaikki siihen liittyvät ongelmat ja myös käytettiin eksorkismia. Ja ikään kuin ei ole ajateltu niin, että mennään suoraan kirkkoon, vaan mennään sitten, kun on tämä prosessi aloitettu tämmöisen puhdistautumisen kautta tai koko elämän puhdistumisen. Se nykyään sitä ei oikein ole. Että se olisi minusta aika mielenkiintoinen. Hieno. Mitäs muuta te, jos te saisitte päättää, niin mitä muuta te niin kuin ottaisitte tähän meidän suomalaiseen kastekäytäntöön täältä 400-luvun Afrikasta? Vai oliko tämä tämmöistä ihan niin kuin weird meininkiä? Tuo olisi hyvä just noin. Ai täällä, siirrytään tähän takaisin. Joo. Mitä hyviä puolia siinä on teidän mielestä? No,
tässä afrikkalaismallissa pitää hyviä puolia, niin varmasti se, että tässä on oikeasti voitu enemmän tukeutua siihen, kun on olla varmoja, että tämä ihminen nyt ymmärtää ja tämä ihminen nyt niin kuin, se oikeasti erottautuu, että kun, se vai, että siinä on kuitenkin, että kun on haluttu tehdä jyrkimmistä jakoa siihen niin kristilliseen elämään tai muuhun yhteyteen. Tässä ei pidä olla liian optimisti, koska sitten me tiedetään Augustinuksen saarnoista, että se useasti petty siihen, että sitten kun täällä jengi siirtyi niin kuin elämäistä kastetun arkeen, niin ei se nyt aina ollutkaan sitten niin kuin Strömsössä. Ja se varoittaa myös tästä, että muistakaa sitten, että kun teillä alkaa se niin kuin ikään kuin kuheruskuukausi on ohi ja te alatte elää sitä kristityn arkeen, niin älkää sitten ottako mallia niin kuin huonoista tyypeistä. Kyllä, mutta toi on ihan totta, että se demarkaatiolinja ikään kuin tämän maailman elämä ja sitten kristityn elämä, niin ainakin se pyrittiin laittamaan aika selkeäksi. No, mä vastaan nyt itse, joo. No, tästä tuli mielenkiintoista kysymys vielä tästä kasteista, kun tässä muistan lukeneen, jos tekstejä kuvattiin näistä kasteista, jos tuossa voitelusta saatte, että voidellaan päästä varpaisin ja jotenkin, että onko se liittynyt niin varsin just tämä voitelu just tähän niin aikuiskastetapaukseen, että oliko tätä niin lastenkasteen yhteydessä, kun mietin, että jos esimerkiksi se perkeleistä luopuminen on jäänyt niin kuin vanhojen kastekaavien jäänteinä, että kun sitä ei ainakaan niin voitelusta tai mistä ei ole niin kastekaavoissa, niin onko se ollut vain näihin tapauksiin? Niin sä kysyt, että voideltiinko pikkulapset, jos ne kastettiin? Niin. Kyllä mä luulen, että siellä aika niin kuin laveella kädellä käytettiin kaikkea, mitä vaan voitiin soveltaa. Lapset sai muun muassa sitä suolaa, kun me ilmoitettiin katekumeneeksi. Mä sanon tästä, että eikö tää ole niin kuin semmoista hirveän elämyksellistä oppimista. Tässähän niin kuin, tämä koko prosessi on niin kuin draama. Meillä kastetapahtuma on monesti niin kuin kaikessa karuudessa on sellainen, että pappi käppäilee kotiin ja siellä mokkamasteri porisee ja sitten latrataan vähän vettä ja niin nyt voidaan mennä kaikki kahville. Ja kyllä se on niin kuin vähän irvikuva niin tähän verrattuna siitä ikään kuin kastepraksiksesta, miten se sakramentti toimitetaan. Miten jännittävä ja kerta kaikkiaan sykähdyttävä ja shokeeraava ja upea tilanne se on. Mutta se erohan on just siinä, että vain aikuinen voi kokea sen. Kyllä. Että jos niin kuin lapsen, että kyllä mä kuitenkin katsoin, että pienessäkin kastejuhlassa on hyvin vahva pyhän kokemus, etenkin ihmisille, jotka on arvoisella tässä. Jotenkin mun tulee joskus nuoreen vaan muistaa jotain ystävä tältä, joka ja menikin varmaan ehkä vapaata helluntalaisia ja sitten hän kutsui minua sinne juhlaan ja hän äärettömän voimakkaasti sitten koki sen juhlan jotain samaa kuin nyt tuossa ja miten sitten siellä juhlitaan ja iloitaan ja tietysti ne tavallaan tuollainen kasteallashan siellä on ja et onhan siinä paljon samaa tavallaan niin. Ja kai niin on nyt ihan opetuskin sitten. Ja siihen nyt siinä vapaissakaan kaiken nyt ihan noin vaan sitä kastetta voi ottaa. Ei mä usko. No, mun täytyy heti sanoa, että mä vähän innostuin niin kuin liian karun hyperbolaan, koska kyllä kaikki lapset, mitä mä oon kastanut, niin kyllä mua aina itkettää, kun mä pientä lasta kastan. Ja tosi monesti se tilanne on kyllä sillä lailla vaikuttava. Mutta ehkä mä haluaisin kuitenkin noin niin kuin, sanotaan pääsääntöisesti niin kuin enemmän tätä elämyksellistä ja kasteen prosessiluonnetta tuoda, jos jotain pitäisi sieltä oppia. Okei, nyt pappi on puhunut 60 minuuttia melkein putkeen, niin ehkä nyt voisi pitää tauon. Nyt. Sanoisitteko te nyt isälle ja äidille kotona, että nyt teillä on tällainen yleiskuva siitä, että miten tehtiin kristittyä 400-luvulla? Tyytyväisiä päännyökyttelyjä, hyvä. Sitten voidaan siinä tapauksessa pitää pieni tauko ja nyt toi pääsihteeri voisi niin kuin
määritellä sen tauon pituuden? Joo, mikä se olisi? Onko 10 minuuttia? Hyvä aika. Eli hakee kahvit ja ottakaa tuolta automaattista kahvia, juokaa ja voi tulla tänne kahvin kanssa myös. Ja tuota, no, 10 minuuttia. On, mulle käy. 10 minuutin tauko. Hei, semmoinen tiedoksi, että tähän saliin voi jäädä, mutta en katkaise tuota kameraa, että tiedätte, että jos puhelette jotain, siellä vain käy tekemässä kaikkea. Kenen tahansa kuultavissa. Että tuota, se on niin hyvä tässä sanoa. Niin hyvä.
Ei, mainostaako on päättynyt. Siirrytään itse asiaan. Siis roskaa. Kiitämistä.
Vieläkö tuossa kahvien siemailessa tuli jotain tarkentavia kommentteja tai kysymyksiä mieleen? Ennenkö pannaan taas kaasua, jalkaa kaasulle. Okei, eli siirrytäänpä nyt tämän De Catechizandis Rudibus -teoksen pari. Eli itse pihviin. Tämä teoksen nimihän kielellisesti rakentuu niin, että tässä on substantiivi ruudus, eli sellainen noviisi tai vasta-alkaja. Ei nyt ehkä juntti, mutta siis sellainen, joka on niin kuin pystymettästä tulee. Lohja ruudus, sellainen. Siinä on sama sana. Eli semmoinen karkeatekoinen, yksinkertainen heppu, jolle pitää nyt opettaa kristinusta. Sitten tässä on gerundi sanasta katekizare. Sillä ei ollut latinankielistä vastinetta, toi on kreikankielinen lainasana. Eli miten annetaan kasteopetusta yksinkertaisille tai vasta-alkajille? Sitten voi suomentaa vaikka näin, kristinuskoa vasta-alkajille tai kasteopetuksen alkeet tai miten nyt sitten haluaakin. Tämä on merkittävä kirja. Tällaista metodiopasta ei ollut Augustinusta ennen kukaan kirjoittanut. Eletään siis jo 400-luvun alkua. Sitä ennen oltiin pärjätty ihan tommosilla niin kuin hyväksi koetuilla systeemeillä. Sitten tulee tällainen pohjois-afrikkalainen tyyppi, joka ajattelee, että hänpä päräyttää tästä kirjaa. Tämä on, jos teitä kiinnostaa uskonnon pedagogiikka, niin silloin teitä pitää kiinnostaa tämä kirja erityisellä tavalla. Tämä on ensimmäinen uskonnon pedagogiikan oppikirja, mitä on ikinä kristinuskon piirissä kirjoitettu. Ja taas toivottavasti vähän yllätyt tätä kirjan sisällöstä. Tässä on hyvä, hirveän selkeä tommonen yleinen rakenne tässä kirjassa. Tässä on kaksi osaa. Tässä on ensin se metodiosa, eli mitä sun pitää tietää, jos sä meinaat antaa kasteopetusta. Ja sitten on malliosa, eli sitten loppuosa, puolet kirjasta on sitä, että Augustinus näyttää mallia. Että tässä on nyt kaksi tällaista mallisuoritusta, miten sä voit tämän homman hoitaa. Toinen on aika paljon pidempi ja toinen on sitten ihan suppea opetuspuhe. Ja siinä metodiosuudessa käsitellään muun muassa tällaisia kysymyksiä, millä me aloitettiin tämä meidän juttu. Eli mitä sun pitäisi niin kuin sille sisällöllisesti, mitä sun kannattaa opettaa, kun tyyppi tulee kysymään, että mä haluaisin ehkä alkaa kristityksi, niin onnistuisiko se? Niin mitä sä sille kerrot ihan siinä ensimmäisessä opetuspuheessa? Sitten toinen asia, mikä on aika keskeinen tässä kirjassa, laitetaan me tähän. Mitä opetan? Eli se opetuksen sisältö. Sitten toinen tällainen keskeinen kysymys tässä on kysymys siitä oppilaasta. Minkälainen se oppilas on? Mitä se tietää? Tässä joku teistä niin kuin kiinnitti, käänsikin sen valokeilan sinne kysytään. Mitä hän jo tietää? Mistä hän on itse kiinnostunut? Mitkä on hänen motiivinsa? Eli tämä on niin kuin sen sisällön jälkeen seuraavaksi tärkein kysymys, että kuka siinä on sua kuuntelemassa? Ja sitten kolmas on tällainen ihan huippumoderni näkökulma tähän pedagogiikkaan. Eli se opettaja on kolmas tärkeä asia. Ei niin kuin
siinä mielessä ollenkaan, että minkälaisen koulutuksen se on saanut ja mitä kaikkea se opettaja tietää, vaan se opettajan asenne. Onko hän innostunut? Onko hän motivoitunut? Näkyykö se into opettajassa? Ja Augustinus sanoi, että tämä ratkaisee niin kuin kaiken. Jos sä oot tympeä opettaja, niin ei se varmana opi yhtään mitään se sun kuulijas. Miten säilytät innon opettajana? Tämä on se kolmas tärkeä kysymys. Tämä on siis kirjoitettu siinä vuosisadan taitteessa. Nyt tämä 403 on semmoinen uudempi ajatus muutaman vuoden takaa. Se sijoittuu siis sellaiseen vaiheeseen, kun Augustinus aika lailla on jättänyt taakseen manikealaiskritiikin. Ja sitten hänellä alkaa tämä donatolaiskiiston teologinen työstäminen. 400-luvun ensimmäinen vuosikymmen on hänelle sellainen donatolaisvuosikymmen. Ja vähän ne donatolaisteemat näkyy myös tässä opuksessa. Suurin piirtein samoihin aikoihin hän muuten kirjoitti sen tunnustukset. Hän on jonkun aikaa jo toiminut pappina ja piispana. Noin kymmenisen vuotta hän on siis saarnannut tämän teoksen kirjoittaessa. Eli aika vielä vasta alkaja sillä saralla. No joo. Sitten ihan tämä kirjan dispositio, se on tällainen. Hän on kirjoittanut tämän kirjan siis pyynnöstä. Kartagolainen diakoni, jonka nimi on Deogratias. Hieno nimi, mutta jos teille tulee joskus poika, lapsi, niin voitte antaa sen nimeksi Deogratias. Joku oli latinan tunnilla, mitä tämä tarkoittaa suomeksi tämä. Jos joku antaisi pojalleen suomeksi nimeksi, niin Deogratias, niin se olisi suomeksi näin. Herralle kiitos. Niillä oli aika erikoisia nimiä tuolla. Semmoinenkin kuin Quodvult Deus niminen kaveri tunnetaan, eli mitä Jumala haluaa. No joo, hän oli siis diakonina Kartakossa ja ilmeisesti suosittu tällainen kasteopetuksen antaja. Hän oli hyvä opettaja ja hänen niin kuin tällainen lähtökysymyksensä on juuri liittyy tähän että alkaa maistua vähän puulta tämä touhu nyt. Että jengiä lappaa ovista ja ikkunoista ja mulla on niin kuin aikaa ja ennen kaikkea multa alkaa innostus niin kuin mennä ja on vähän niin kuin huono kuva mun omista taitoista, että voisitko se Augustinus auttaa, että kirjoita ne mulle jotain vinkkejä, että miten tätä kasteopetusta annetaan. Ja Augustinus, joka on luonteeltaan sana aika besservisseri, niin totta kai se tarttuu tähän täkyyn ja no minähän kirjoitan, minäpä kerron sulle, että miten tämä homma niin kuin menee. Ja esipuheessa on hauskoja sitten juttuja tästä. No, ensimmäisenä tulee tämä sisältöpuoli. Mitä opetat? Augustinus sanoo, opeta kristinuskon kertomus. Päästään kohta vähän tarkemmin, mitä se tarkoittaa. Sitten sisältöpuoleen kuuluu myös, että sitten lopuksi voit lyhyesti kehottaa, miten eletään kristittynä ja mitä on edessäpäin. Eli mikä on kristityn toivo? Sitten siirrytään tähän oppilaaseen. Augustinus kuvailee, minkälaisia erilaisia oppilaita on olemassa ja miten sun kannattaa erilaisten tyyppien kanssa niin kuin menetellä. Ja lopuksi kolmantena tämä opettajan oma asenne. Minkälaisia sairauksia ikään kuin asenteeseen voi tarttua ja millä sä sitten selviät niistä eteenpäin. Miten säilytät innon omassa opettajan työssäsi. Ja sitten lopussa on ne kaksi malliopetusta. Ja nyt klassiseen tekstiluennon tyyliin niin käydään läpi, että mitä se kirja oikein sisältää. Voit äidille ja isälle sitten illalla kertoa, että tällainen teos opeteltiin. No niin, nyt mä just viime viikolla opin, että ei kannata niin kuin samaan aikaan puhua ja näyttää kamalaa tekstimassaa, mutta virheistä oppii.
esipuheessa on tällainen hauska juttu, että se Deogratias, niin kuin mä sanoin, niin se on sanonut, että tuntuu jotenkin, että omat saarat ei enää niin kuin uppoa ollenkaan. Itsestäkin ne tuntuu hirveän tyysiltä. No Augustus sanoi, että ei hätää. Minustakin omat saarnani ovat melkein aina huonoja. Ja tässä niin kuin, no, aika jotenkin liikuttavalla ja koomisella tavalla näkyy, että kyllä ne silloin jo tajus, että ei aina niin kuin se homma toimi hirveän hyvin. Haikailen aina parempaa. Ja sitten Augustinus oli kehittänyt tällaisen aika jännän ja jotenkin vetoavankin teorian siitä, että mitä kieli on, miten kieli toimii, miten, mikä on ymmärryksen ja sitten ulkoisen kielen suhde. Ja sitähän tässä ihan ensi alkuun niin kuin aika teoreettisella tavalla käsittelee. Ja hän opettaa sitä Deogratiasta herralle kiitosta, että sun pitää ymmärtää, että kun sä opetat ja puhut jollekin, niin se on, niin kuin, se on aika komplisoitu, monimutkainen prosessi. Että ei se tosiaankaan mene sillä, että sä avaat jonkun takaraivon ja mikä tämä on päälaan ja sitten sä kaarat ämpärillä sinne jutut ja sitten homma on valmis. Vaan sun pitää tajuta, että tämä on niin kuin aika riskialtis puuha tämä opettaminen. Ensinnäkin lähdetään siitä sun omasta mielen sisäisestä ymmärryksestä. Sä ymmärrät jonkun asian, vaikka jonkun uskon totuuden. Sä ymmärrät sen ilman kieltä, kun sulle selitetään vaikka, mitä tarkoittaa sovitus. Niin sä näet sen jotenkin kuvallisena tai käsitteellisenä mielen sisäisenä ymmärryksenä. Se välähtää nopeasti sun, kun sä tajuat jonkun asian, niin nyt välähti, eikö niin? Tää on, mekin käytetään tällaista kuvaa. Me ymmärretään joku asia. Tai matikassa joku ymmärtää vihdoinkin, että miten prosenttilasku toimii, niin sitten Augustinus käyttää sitä ihan samaa kuvaa, että ihan sellainen salama menee mielessä. Nyt mä tajusin. No sitten kun sun pitää opettaa se jollekin, niin ensinnäkin tämä ymmärryksen hetki ottaa mielen sisäisen tällaisen universaalikielen hahmon, joka ei ole vielä ruotsia eikä suomea, vaan se saa tällaisen kognitiivisen, käsitteellisen, ei esikielellisen, vaan tällaisen sisäisen kielen hahmon, jonka sä sitten, kun sä mietit, miten mä tämän selitän, sä äänetä mielessä, puet sen suomen kielelle. Nyt ollaan jo aika pitkällä siinä prosessissa, mikä lähti siitä salama-ymmärryksestä mielen sisällä. Ja sitten sun pitää vielä niin kuin sanoa se ääneen. Pukea se tavuihin ja sanoihin ja adjektiiveihin ja substantiiveihin. Sitten, nyt ollaan sitten jo jossakin konkreettisessa kielessä. Eli täällä puhuttiin kieltä ulkoisissa merkeissä. No sitten ne merkit siirtyy kuulijaan, siihen taistoon, joka kuuntelee ja yrittää ymmärtää, ja se, sillä on ehkä suurin piirtein samat suomen kielen taidot kuin mullakin. Ja se kuulee niitä tavuja, ja silloin toivottavasti niin kuin se mielen intentio tai fokus tai keskittyminen aika sillä lailla tarkkana, että se niin kuin jaksaa kuunnella niitä lauseita, mutta sitten sen pitäisi vielä saada ne tavut sieltä ulkoisista aisteista sinne mielen sisään, jotta syntyy hänessäkin se ymmärryksen salama. Ja tämä on monivaiheinen prosessi. Tässä on monta kohtaa, mitkä voi mennä pieleen. Sä voit ensinnäkin ymmärtää jonkun asian väärin. Sitten sä voit pukea se jotenkin onnettomasti. Se hahmottuu sulle sisäisessä mielessä universaalille kielelle. Sitten kun sä sanot sen, niin sähän voit käyttää ihan semmoisia vääriä sanoja, jotka ei kuvaakaan sitä alkuperäistä ymmärtämistä. Tai sitten se kuulija ajattelee jotakin ihan muita, se ei ensinnäkään jaksa kuunnella sua. Tai jos se jaksaakin kuunnella, niin sitten se on oppinut joidenkin sanojen tai kuvien merkitykset ihan toisin. Ja ei siitä tulekaan mitään. No, sitten tässä koko kirjassa tämä tunteiden merkitys ymmärtämisessä on jotenkin hätkähdyttävän iso. Tunteet opettajassa, miten hän on innostunut tai iloinen, tällainen käsite kuin hilari taas, eli hilpeys tai iloisuus. Niin se opettajan pitää olla iloinen. Se ei voi niin kuin
totisena paasata, koska silloin ei kuulija sellaista niin kuin ota vastaan. Ja sitten myös kuulijan tunteet. Augustinus koko ajan neuvoo, että sun pitää yrittää jotenkin niin kuin päästä kiinni, että mitä se tuntee ja kokee, kun sä opetat sitä. No niin, tässähän sitten sanoo. Haastavin tehtävä on, miten on toimittava, jotta opettaja pysyy työssään iloisena. Sillä mitä enemmän hän saa iloa työstään, sitä ihanampi häntä on kuunnella. No sitten oli se sisältöpuoli esipuheen jälkeen. Mitä opetan? Ja nyt Augustinuksella on tämä vain yksi ja ainoa niin kuin idea. Ja se on, että sun pitää kertoa. Sun pitää kertoa kristinusko tarinana, kertomuksena. Ja sä et voi kertoa sitä, miten lystäät, vaan sun pitää kertoa se napakasti, viihteellisesti, poimia sieltä kaikkein tärkeimmät ja olennaisimmat jutut. Koska ei se kuulija muuten ota vastaan sitä, jos sä kerrot hirveän pitkäpiimaisesti ja seikkaperäisesti kaikki postimerkit läpi, niin silloin se kuulija uupuu aivan varmasti ensimmäisen vartin aikana ja alkaa ajatella niitä näitä. Ja silloin sä oot epäonnistunut. No mistä se storin niin kuin perusrakenne tulee? Se tulee tietysti Raamatusta. Augustinus, aloita luomisesta. Täällä joku sanoikin, että pitää aloittaa siitä, kuinka Jumala loi alussa taivaan ja maan. Sitten lähdet sitä Raamaton suurta kertomusta, grand narrative, niin kuin kertomaan. Ja otat sieltä kaikkia sellaisia viihteellisiä, ihmeellisiä, jänniä juttuja. Ja sitten niiden pitää olla pelastushistorian kannalta keskeisiä. Elikkä jos sieltä nyt löytyykin joku hirveän kiihottava ja erikoinen juttu, niin jos ei se ole keskeinen tämän Jumalan suuren kertomuksen kannalta, niin se voidaan jättää myöhemmäksi. Ja sitten kertomuksella on yksi päähenkilö, hän on Kristus. Ja sitten tämä on hauska. Kerro se kertomus niin, että se ei ole vielä loppunut. Ja niin, että sä sisällytät sen kuulijan mukaan siihen kertomukseen. Niin, että sä sisällytät sen kuulijan mukaan siihen kertomukseen. Sä oot nyt tässä kohtaa. Ja tää kertomus jatkuu vielä. Ja jonain päivänä se tulee maaliin. Eli kerro kristinusko. Ja tässä on sitten... Hän sanoo, että kannattaa käydä kaikki läpi yleisluontoisella ja tiivistetyllä tavalla niin, että valikoi tiettyjä ihmeellisiä tapahtumia, joista on viihdyttävä kuulla ja jotka ovat pelastushistorian kannalta käänteen tekeviä. Hän käyttää tässä sellaista sanaa, joka liittyy saranaan, siis joka on niin kuin sellaisia saranakohtia. Näitä ei kannata tarjoilla oppilaalle ikään kuin suljetuissa paketeissa ja sitten heti napata niitä pois heidän käsistään. Eli hän tarkoittaa sitä, että Älä niin kuin anna aikaa. Jos sulla on hyvä story sen ison storin sisällä, niin levittelet auki ja käärit sitä ja maistelet sen kuulijan kanssa, niin kuin ajan kanssa, eikä sillä, että tässä olisi tällainen ja sitten mennään eteenpäin. Eikö ole aika järkeviä juttuja? No joo. No tässä on tästä siitä, että Jeesus on se keskeinen henkilö tässä kertomuksessa. Sitten hän sanoi, että no tämän kertomuksen jälkeen sitten sun pitää lyhyesti kehottaa siihen elämiseen, että miten kristittynä eletään. Ja sitten, mitä sä kristittynä toivot? Tässä on nyt ensin tämä toivo. Eli kerran sitten taivas ja helvetti. Se on se taivas sun toivos ja sinne sä oot menossa ja Augustinus sanoi, että kannattaa vähän pelotella sillä helvetillä, että se on ihan terveellistä, että vähän alkaa pelottaa, että mitä siellä nurkan takana on tulossa, jos mä en ota kastetta. Tämä on ehkä meille vähän sellainen vieraampi ajatus. Kannattaa vähän pelotella. Ja sitten tämä kristillinen elämä on erilaisten käytännön kiusausten vastustamista ja niitä kiusauksia kristitylle sitten tarjoilee ja niillä houkuttelee.
tämä maailma, pakanallinen ympäristö, kulttuuri, kaikkinensa, kun sä menet torille, niin siellä on kaikenlaista myyjää ja ennustaja, eukkoa ja muuta tropin myyjää. Sitten toisenlaiset kiusaukset tulee harhaoppisten taholta. Ne yrittää viekotella sua valheillaan ja niitä pitää vastustaa. Ja sitten on skismaatikkoja, niitä, jotka perustaa omia kirkkojaan ja sanoo, että teillä on tommonen huonompi versio, meillä on parempi kirkko, tulkaa tänne. Ja sitten nimikristitty, eli niitä, jotka on ottanut kasteen ja sanoo, että no ei se nyt ole niin vakavaa, että kyllä voit välillä vähän tätä kokeilla. Eli pitää elää kristittynä ja sitten toivoa iankaikkista elämää aktiivisesti. No niin. Haluatteko tästä sisältöpuolesta kysyä? Se on nyt käsitelty. Kerro kristinusko Raamatun suurena kertomuksena niin, että sisällytät kuulijan siihen mukaan. Tähdennä kristittynä elämistä, miten eletään oikein ja sitten, että tulevaisuudessa rajan takana on jotain parempaa. Tähän yhdistää kristityn ja kommunistin, että molemmat tietää, että rajan takana on jotain parempaa. Voi kauhean, tuliko toi nyt videolta? No. Mutta tuosta perustelusta jotenkin, kun se itsekin sanoi, että kyllä se tuntui ihan mahdottoman vastenmieliseltä ajatukselta. Niin. Jos ajattelee, sitähän on tehty helvetillä pelottelua. Antaumuksella, mutta ihmisten muistot on äärettömän vastenmielisiä just siitä pelottelusta. Että jotenkin mieluummin se toivon näkökulma siitä taivaasta, kun pelottelumus se on jotenkin. Joo, se kertoo ehkä jotain siitä kulttuurista, että Augustinus ihan oikeasti vilpittömästi ajattelee, että on ihan hyödyllistä ihmiselle, että jos sitä vähän pelottaa. No niin, te voitte tätä pohtia, että onko se... Mutta eikö nykyäänkin aika moni ole sen takia justiin kääntynytkin, kun on ruvennut miettimään, että on loppupeleissä taitaa olla kaksi vaihtoehtoa. Niin, jotain realistista siinä on, että tulevaisuus pelottaa ja kyllä kristittyjäkin kuoleminen pelottaa. Mutta se on sitten vielä askel siitä eteenpäin, että sanotaan, että kannattaa vähän niin kuin muistuttaa niillä niin kuin helvetin kauhuista, että se on ihan terveellistä, että yrittää niitä välttää, niin en itse ehkä kovin paljon harrasta sitä. Kirkko taidehan on täynnä näitä helvetin kauhutauluja, musta on tosi vasta. No joo, täynnä ja täynnä, mutta kyllä niitä erikoisia näkyjä niin kuin on olemassa. Mm-hmm. Ehkä nämä on vähän sellaisia viihteenkin tarkoitusperiaista. En osaa sanoa. Okei, no mennäänkö tähän oppilaaseen? Mä puhuin niistä motiiveista, niin joku teistä kysyi niistä määristä, että kuinka paljon tuli niin kuin pyytämään kasteopetusta, kuinka paljon oli ihmisiä, jotka halusi kääntyä kristityksiin. Niin tässä 400-luvun taitteessa ilmeisesti on ollut sellainen influksi, eli sellainen niin kuin onkohan maavyöry vähän liioiteltua, mutta siis paljon enemmän on ihmiset alkanut niin kuin haluta kääntyä kristityiksi. Ja nyt tähän liittyy tämä niin kuin epäilys niistä motiiveista. Nimittäin Augustinus sanoi ihan realistisesti, että aika usein hän on niin kuin tavannut, hänen pakeilleen on tullut tyyppejä, joista hän niin kuin aika pian oivaltaa, että tuolle on niin kuin sellainen eksistentiaalinen kriisi nyt päällä, että sillä on jotain muita syitä, minkä takia se haluaa kääntyä kristityksi. Ja tässä kohtaa siis tapahtuu tämä konstantinolainen käänne, eli Rooman imperiumissa alkaa lainsäädäntö ja yhteiskunta harrastossa se pakotteita, että pakanakultit kielletään ja kristinuskosta tulee ainoa sallittu uskonto 395. Ja vaikka nyt ei pakanauskontojen harrastajia sillä lailla vainota suoraan, siis, niin siitä tulee vähän semmoinen, se ei ole enää niin, niin kuin,
se ei ole enää niin, niin hyvä juttu. Sitten jos mietit tällaista pikkukaupunkia, jossa on napamiehet alkaa olla kaikki kristittyjä, ja sitten sä pyrit johonkin virkaan tai ajattelet, että voisiko musta tulla joku viranomainen siinä, niin aika pian sä alat miettiä, että olisikohan se kuitenkin eruksetta, jos menis kasteelle. Tai jos sä oot ison domuksen pehtoori tai orja jopa, ja sä tiedät, että okei, talon isäntä on niin kuin kristitty. Kannattaisikohan munkin kääntyä kristityksi, tai voisikohan sitä olla niin kuin jotain hyötyä. Ja tällaisia erilaisia niin kuin, ei-uskonnollisia motiiveja ilmeisesti on sitten ollut aika paljon kasteoppilaita. No nyt Augustinuksen ratkaisu tähän on, että ei se mitään. Vaikka tyyppi tulee sisään, sillä on ihan kummalliset motiivit, tai jos se haluaa kristityksi vain sen takia, että sitä ei laiteta lentokoneeseen ja palauteta kotimaahansa. Ei sun tarvitse siitä välittää. Opetat vain. Ja sitten kun se kuuntelee sun opetusta, niin jos luo sua, niin se alkaa hiljalleen niin kuin tajuta, että hei, tämähän onkin kuin hyvä juttu. Musta tää on hirveän niin kuin ovela ja jotenkin hyvä ajatus. Vaikka rippikoululaisen motiivit tuolla rippikoululla olisi kuinka huono tahansa, niin sulla on siinä tilaisuus nyt. Sä voit nyt opettaa. Ei Augustinus sano, että anna kenkään sillä. Jos ei sillä ole kunnon niin kuin motiivit, niin ei se sitten ansaitse sitä opetusta, vaan päinvastoin. No niin. Se niistä motiiveista. Sitten, tässä on aika suorasukainen tämä jaottelu siihen, että kun hän kysyy, sun pitää niin kuin, tai hän opettaa tälle Deokratiakselle, että koita nyt tajuta se, että me ollaan tosi erilaisia me ihmiset, että se opetuksen, minkä sä annat, sen täytyy myös mukautua sen mukaan, millaisia kuulijoita sulla on, tai minkälainen ihminen tulee pyytämään kasteopetusta. Että sä voi niin kuin samaa tööttiä jakaa kaikille, vaan sehän selvität ensin, että minkä tyyppinen ihminen on kyseessä. Tässä on nyt kolme tällaista ihmisryhmää, ketkä vois olla niinku tulossa pyytämään kasteenopetusta. Ensimmäinen on taas lahjakkaat ja oikein tosi paljon koulutusta saaneet, jotka on jo etukäteen perehtynyt siihen asiaan hirveän hyvin ja lukenut paljon teoksia ja erilaisia kristittyjä raamatun selittäjiä. Ja kohta nähdään, miten Augustinus sitten kehottaa niiden kanssa toimimaan. Sitten tämä on niin kuin poliittisesti epäkorrektia, mutta Augustinus sanoi, että sitten on olemassa sellaisia ihmisiä, jotka on niin kuin tosi hitaita. Että sun pitää sitten tietyllä tavalla niin kuin suhtautua näihin. Ja sitten on huonoin materiaali on tämmöinen, jotka on saanut vähän koulutusta. Kohta näin, miten Augustinus sitten heitä luonnehti. No niin. Nämä on ihan huvittavia. Lahjakkaiden sellaisten tosi oppineiden kanssa, jos ne haluaa kristityksi, niin Augustinus neuvoo, että älä niin kuin hieroa niiden nenää itsestäänselvyyksille. Että ei sun tarvitse kauan niille jankuttaa, koska ne on, niin kuin, on ottanut itse selvää. Niin niiden oppimista ei ollenkaan edistä se, että sä pitkäpiimaisesti jahnaat sellaisissa asioissa, minkä ne jo tietää. Sitten taas todella ovella tällainen metodi. Jos sä haluat varmistua siitä, että onkohan selkeästi kaikki, ja sä voit tehdä sillä lailla, että sä voit niinku mainita lyhyesti, että tällaisia asioita sä oot varmaankin jo niinku oppinut. Eli hirveän sellainen niinku hienovarainen ja niinku sävyissä pitää olla sen opettajan asenteen. Että hän niinku, vähän niin kuin maanittelee esiin sen, että mitä se oppilas tietää. Ja sitten tällaista syvällisen kirjallisesti sivistynyttä ja kultivoitunutta henkilöä, joka ei ole, kuten sanotaan, mikään juntti, tulee kaikessa opettaa hilliten keskustelevaan tyyviin. Eli saa niin kuin paasata ja ylhäältä päin jotenkin niin kuin selittää näitä asioita. Tämä
sanaan. Mä oon vähän epävarma, että onko toi hyvä käännös, mutta katsotaan niin. Idioota on se sana. Se tarkoittaa enemmän siis sellaista, joka ei ole kovin paljon käynyt kouluja, mutta jolle ei ole siis niinku tolleen intellektuaalisten kapasiteettien suhteen ongelmia. Ei ole vaan saanut niinku opetusta. Juntti ei ehkä. Se on vähän tämmönen leimaava tai liian negatiivinen sana. No sitten oli se toinen ryhmä. Jos taas kuulija on erityisen tyhmä, eikä hänellä ole mitään tajua tai mielenkiintoa ottaa vastaan näitä seikkoja, häntä on vain siedettävä. Riittää, että puhuu hyvin lyhyesti ja nopeasti kaikesta muusta ja painottaa kaikkein tärkeimpiä seikkoja. Sitten tulee ne tärkeimmät seikat. Tämä on mun mielestä vähän yllättävää, että mitkä ne on ne kaikkein niin kuin tärkeimmät. Kirkon ykseys, kiusausten kestäminen, kristityn elämäntapa ja pelottelee häntä tulevalla tuomion päivällä. No, niin kuin paksut päät, niin sitten on isot työkalut. Puhut tuollaisesta kuulijasta enemmän Jumalalle kuin puhut tyhmälle kuulijalle sillä Jumalasta. Eli kannattaa iltarukouksessa aika paljon muistaa sitten niitä hitaita oppilaita. Tähän naurattaa meitä ja me pidetään tätä vähän niin kuin outona, että ei hemmetti, että miten joku opettaja voi suhtautua. Mutta tässä rivien välissä aika tärkeä juttu, nimittäin se on sellainen, että Augustinus ajattelee kuitenkin, että heitäkin on opetettava. Heistäkin pitää heidätkin pitää opettaa kristityiksi. Vaikka tämä on tosi karkea ja tosi tällainen vähän niin kuin alatyylinen, niin tämä ei ole elitistinen. Eli hän ei sano, että jos on oikein tyhmä, niin ei sellainen voi olla kristitty. Häntäkin pitää opettaa. Joo. Eikö tässä kukaan, miten nyt voi sanoa, vähän niin kuin operoidaan sellaisella kognitiivisella tasolla. Että tässähän kuitenkin, mistä Augustus puhui, että uskohan on enemmän kuin oppi, että kuin paljon. Joku mua asia. Joo. Mua hämmentää. Joo, no tässä tämä konteksti on juuri tämä, että se on siinä opetuspuheessa, että niin. mitä asioita sä opetat. Totta kai sitten näille kaikille tulee se ikään kuin se elämyksellinen puoli sama. Se niin kuin Augustinuskin ikään kuin tunnistaa ja tunnustaa tämän elämyksen puolen. Niin. Joo, kyllä. Tässä on kyse siitä, mitä sä puhut, minkälaisen opetuspuheen sä pidät, mitä miten sä opetat siinä tiedollisessa aineksessa. Sitten oli tää huonoin ryhmä. Elikkä ihmiset, jotka on saanut vähän niin kuin oppia, ja sitten ne luulee, että ne nyt tietää niin kuin kaiken. Ja sitten näillä Augustinus on erityisen niin kuin julma tai jotenkin tällainen erityisen kova kourallinen. Heitä pidetään esiintymistaidossa kaikkia muita ihmisiä etevämpinä. Sinun on tähdennettävä heille vielä paljon enemmän kuin kouluja käymättömille, että heidän pitää tästä edes pukeutua kristilliseen nöyryyteen. Sitä aika pitkästi kuvailee, että miten näin keskinkertaisesti koulutettujen niin kuin asenne ilmenee, vaikka siinä, että kun ne tulee kirkkoon, niin ne tekee pilkkaa papeista, jotka ei osaa puhua hyvää latinaa, tai naureskelee niin kuin pappien sivistymättömyydelle. Ja siis presbyteerinä saattoi olla aika sellaisia niin kuin karkeita juntturoita siihen aikaan. Ja Augustinus ei anna ollenkaan armoa tällaiselle asenteelle. Ehkä siitä syystä, että hän itse oli tällainen tyyppi. Eli tunnustuksia lukee, niin siellä hän muistelee sitä omaa asennetta, että häntä niin kuin ällötti se Raamatun jotenkin sellainen hirveän sivistymätön ja tyylitön niin kuin tapa ilmaista asioita. Hänen mielestään se oli niin kuin jotenkin niin sellaista sivistymätöntä, että hän ei voinut niin kuin sitä sietää. Ja nyt hän vähän ehkä sijoittaa itseään tänne rivien väleihin. Hän ei halunnut olla nöyrä. Okei, sitten oli vielä tämä opettaja ja se opettajan oman motivaation ongelmat. Ja niitä motivaatio-ongelmia aiheuttaa muun muassa tällaiset seikat. Sulla on huono käsitys siitä, minkälainen sä oot opettajana. Jos sä ajattelet koko ajan, että vitsi mä oon tosi huono, niin aika pian sä oot aika huono.
No joo, tämä on tämä. Voi olla objektiivisestikin huono. Mutta sitten se oma kuva siitä on vielä eri asia. Sitten on tämä tällainen pettymys sanoja ja opetuksen tehoon. Vaikka kuinka hyvin vetää, niin ei ne vaan niin kuin, ei se näytä Merelän perille. Ajan puute. Tässä on aika tosiaan käytännöllisiä kuvauksia siitä, miten joskus sulla on hirveä kiire, ja sitten joku tulee norkoilemaan siihen ovelle ja mankumaan kasteopetusta, niin mitä sä silloin teet? Sitten voi olla sellainen tilanne, että kun pitäisi antaa kasteopetusta ja innostua kertomaan kristinuskon perusjutuista ja samaan aikaan Ilta-Sanomissa ja Ylellä tulee tuppaa niin kuin uutista, että mitä kaikkea kauheita taas on kirkossa tapahtunut, niin siinä jotenkin niin kuin menee ikään kuin tuulipurjeista, että miksi mä jatkan tätä. Tämä on ihan turhaa homma. Ja sitten omassa elämässä voi tapahtua jotain sellaisia kriisejä tai itse jotenkin mokaa tosi pahasti, että mä oon vaan tällainen teeskentelijä. Mä vaan niin kuin fuulaan. Ja sitten se opetus kärsii sen takia. Okei, näitä on nyt aika paljon. Joo, tää hitaat sanat, tai tällaiset yksinkertaiset sanat. Kun sä opetat alkeita, niin sun täytyy vaan niinku suostua siihen, että 15-vuotiaille rippikoululaisille, niin et sä pidä mitään sellaisia loistelijaita. Barack Obaman juttuja, vaan sä puhut yksinkertaisesti ja todella perusasioista ja huolehdit siitä, että kaikki ne oppii ja ymmärtää, mitä vaikka armo tarkoittaa. Vaikka sun pitäisi niin kuin vääntää ihan älyttömän paksua rautalankaa niin, että itsekin hävettää. Ja Augustinus sanoi, että just näin sun pitää menetellä, ja sitten hän ottaa esimerkin äideistä. Että kun äidit ruokkii ihan pieniä lapsia, jotka siirtyy maidosta niin kuin kiinteään ruokaan, niin nehän pureskelee omassa suussaan niitä kovia ruokapaloja niin, että ne voi sitten... Tämä on tämmöinen kolmannen maailman käytäntö, mikä näkyy tässä. Ei ollut mitään lasisia pilttipurkkeja, vaan äidit huolehti siitä, että lapsi alkaa saada kiinteään ruokaa. Näin se tapahtuu käytännössä. Tämä on oppilaan rakastamista, että sä puhut hirveän yksinkertaisesti ja laskeudut ikään kuin samalle tasolle hänen kanssaan. Vaikka sä olisit itse kuinka sivistynyt ja kuinka lahjakas ja kuinka professori. Sammeli Juntunen, hän on puhunut tästä kondeskenssistä, eli siitä, miten ikuinen Jumala suostuu käyttämään inhimillisiä kömpelöitä, vähän ehkä tyhmiäkin sanoja. No Sammeli Juntunen on sen varmaankin oppinut Johannes Krysostomukselta, joka opettaa, että jumalalliset totuudet adaptoituu, eli ikään kuin mukautuu inhimilliseen kieleen ja elämään. Synkatabasis, eli semmoinen alas laskeutuminen yhdessä ihmisreppanan kanssa. Tämä on opettajan tehtävä, kun hän antaa alkeisopetusta. Mennään toi ohi. No sitten... Ehkä sulla on myös ollut joskus tällainen kokemus, jos olet rippikoulussa opettanut, ja sä menet pitämään samaa oppituntia jo 17 kerran. Niin sulla on itsellä sellainen, että ei mua ne kiinnosta enää tätä samaa juttua vetää. Voi alkaa kyllästyttää hokea samoja lapsille sopivia juttuja yhä uudestaan. Sitten Augustinus kehottaa opettajaa semmoiseen niin kuin sympaattiseen asenteeseen, että taas ikään kuin asumaan siinä kuulijassa. Samastu siihen, että sä kuulet näistä nyt ekan kerran. Nyt ensimmäisen kerran sä ymmärrät,
mitä Jeesuksen ristin kuolema vaikka tarkoittaa? Sehän on jotain ihan mieletöntä. Sitä käyttää muista aika hauskaa kuvaa. Kuvittele, että asut jossakin kaupungissa tai sulla on joku metsälenkki ja sä oot 1007 kertaa käynyt ne samat reitit läpi. Ja vaikka ne olis kuinka hienoja, vaikka olis kuinka noita Milano tai Rooma tai Sastamala, niin sä et enää lotkauta korvia sille hienolle maisemalle. Mutta sitten sulle tulee kaukainen pikkuserkku jostakin kylää, joka ei ole ikinä käynyt siinä kaupungissa tai sillä metsälenkillä. Lähdet sen kanssa sinne kävelylle ja sitten sä alat esitellä sen. Kato tätä Vammaskoskea, kuinka mahtava paikka tää on. Vesi valuu tuolla ja kato tätä Tyrvään kirkkoa, kuinka upeat kaksoistornit kohoaa. Ja tää Vammalan tori, se vasta on hieno. Ja sä ite innostut siinä pikkuhiljaa, kun sä taas huomaat sen kanssakulkijan silmin, kuinka upeat nämä maisemat onkaan. Ja näinhän neuvoo sitten välttämään tästä kyllästyksen ikään kuin kiusausta. No sitten tämä kuulijan kiinnostus on erittäin keskeinen Augustinukselle sen retoriikan ja puhetaidon opettamisessa. Eli hän opettaa niin, että ihmisellä on ensinnäkin aika lyhyt se attention span, että sun pitää koko ajan niin kuin seurata ja katsella, että onko jengi mukana, ja sitten kun siellä alkaa joku niin kuin torkahdella ja pudota kyydistä, niin sitten sun pitää reagoida. Sä et voi vaan niin kuin jaada jatkaa sitä samaa juttua, vaan sun pitää niin kuin tehdä jotakin. Tämä on meille jotenkin vierasta, kun suomalaisethan rakentaa puheensa sillä, että ne kirjoittaa sen. Tässä on, mulla on nyt 16 A4:sta front and back, ja oma vikanne, jos ette jaksa niin kuin keskittyä. Augustinuksella ei ole ollenkaan tällainen, erittäin sellainen kuulijakeskeinen se hänen niin kuin näkynsä siitä, miten opettaa. Alkaa haukotuttaa. Silloin pitää herättää kiinnostus uudelleen, kertomalla jokin opetettavaan asiaan sopiva luonteva ja hauska vitsi, tai jokin todella ihmeellinen ja ällistyttävä juttu, tai sitten jotain hyvin surullista ja itkettävän koskettavaa. Eli pitää ne emotiot uudelleen nykiä hereille. Ei puhutella niinkään intellektiä ja järkeä, vaan emootioita. No, parhaita on sellaiset jutut, jotka liittyy siihen kuulijaan jollain tavalla. Ne toimii niin kuin eniten. Sitten ehkä sellainen tämän kirjan koomisen käytännön neuvo liittyy siihen, että ne oppimisolosuhteet olisi aika hyvät, jos ne olisi niin kuin sillain mukavat. Tässä on nyt vaan tosi lyhyt, mutta hän ihan oikeasti todella pitkästi puhuu siitä, että ei, sun ei kannata niin kuin seisottaa kuulijoita kauhean hyvin. Hän on omia juttuja, mitä hän joskus alkuvaiheessa ei tajunnut tätä, kun hänelle tuli sellainen joku maalaisukko hankkimaan kasteopetusta, ja hän niin kuin seisotti sitä pitkiä aikoja, kunnes se loppujen lopuksi niin kuin pyörtyi siihen maahan. Ja älä toimi näin, että olisi ehkä kaikkein parasta, jos sä pystyisit, niin kuin vaikka, että jos ne voitaisiin kaikki istua. Ja sitten hän paljastaa, että Italiassa toimitaankin näin. Pohjois-Afrikassa seistiin Jumalan palveluksissa ja kasteopetusta kuuntelemassa. Ja Augustinus sitä pitää. Olisi kyllä kiva, jos olisi niin kuin penkit. Se olisi niin kuin mukavaa. No joo, pidä huolta oppilaasta. No sitten oli tämä ajanpuute, mitä voi tapahtua niin, että sulla oli itsellä joku projekti käynnissä just, tai joku tutkimushomma, ja sitten tulee joku norkoilemaan siihen ja kyselee, että voisi tälle meidän pojalle kasteopetusta. Niin mitä, jos sä silloin lähdet niin kuin jotenkin tympääntyneenä antaa sitä, niin varmana menee pieleen, koska totta kai se huomaa, että sua ei yhtään kiinnosta. No, siihen on resepti sitten, mutta mäpä en kerrokaan sitä, joudutte sitten, kun tää kirja valmistuu, niin sen kaivamaan itse. Sitten oli nämä skandaalit. Pum, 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 pum.
oli puhe näistä nimikristityistä. Skandaali siis semmoisena loukkauskivenä siinä mielessä, että kuvittele tilanne, jossa sä oot palavasti niin kuin uskot Kristukseen ja hän muutti kaiken ja nyt on niin kuin jes, nyt alkaa tää pelastettuna eläminen ja sitten sä siirryt sinne seurakunnan pariin ja pikkuhiljaa sulle käy ilmi, että naapuri Jorma se vaan käy edelleen ilotaloissa ja parin talon päässä riittävä, niin et on oikein mitenkään elämä muuttuneen. Että mitäs ihmettä, tämähän on ihan huijausta. Ja silloin sä astut skandaaliin, sä loukkaat, niin kun, sä kompastut tällaisiin. Ja Augustinus varoittaa, tai varoittaa tällaisia nimikristittyjä ja sitä skandaalia, minkä ne aiheuttaa. Pysy vain oikeiden aiheutujen kristittyjen seurassa. No, sitten on tietysti niitä koko kirkkoa koskevia sellaisia isoja skandaaleja, missä ihmiset oikein suuresti pettyy siihen, minkälaisia mätisäkkejä tämä kirkko onkin täynnä. Ja sitten Augustinus sanoi, että no tämän pitäisi vaan niin kuin entistä jotenkin innostavammaksi saada meidän opetuksen, kun me jotenkin niin kuin tajutaan, että tämä ei ole mitään niin kuin sellaista helppoa touhua, tämä ei ole mitään sellaista leikkipeliä, vaan tässä sattuu ja tapahtuu. No, tämä on vähän erikoinen ajatus. Tuollaiset tapahtumat tekevätkin puheestamme iskevämpää ja sytyttävämpää. Mulle tuli mieleen semmoinen yksi kuuluisa saarnamies, jota oli sen takia niin mahtava kuunnella, kun se niin hirveän palavasti ja iskevästi osasi aina maalata kaikki ne vaarat, jotka kirkkoa uhkaa ja puhui kirkon kriisistä jotenkin hirveän mukaansa tempaavalla tavalla. Ehkä Augustinus jotain tällaista, että jos tämä on vain tällaista jotenkin hirveän niin kuin porvarillista ja selkeää ja kaikki on niin kuin turvallista niin kuin vakuutusyhtiön tiskillä, niin sitten se mielenkiinto jotenkin aika nopeasti lopahtaa. Mutta jos siinä on sellainen vaaran tunne ja riskit ja skandaalit ja tuolla tulee ovesta sisään tuommoinen kiusaus ja tuolta meitä perkele koettelee, niin sitten kuulija jotenkin on sellainen varpaillaan enemmän. Ehkä hän tarkoittaa jotain tällaista. Okei. Sitten se kirja toinen puoli on kaksi malliopetusta. Ja kun Augustinus sitten sanoi, että no nyt mä annan sulle malliksi tällaiset, niin sä voit miettiä, että olisiko näistä sulle jotain hyötyä, niin hän aloittaa varoituksella. Että muista kuitenkin, että se konteksti ratkaisee, että sä et voi käyttää niin kuin näitäkään sellaisena valmiina reseptinä joka tilanteeseen, vaan aina riippuu just siitä, että minkälaisia ihmisiä sua on kuuntelemassa. Sen mukaan sun pitää mukauttaa sitä, mitä sä sanot ja miten. Sitten hän sanoi, että vaikka tästä kirjasta, minkä mä nyt lähetän postitse sulle, niin voi olla sulle jotain hyötyä, niin ehkä sä parhaiten kuitenkin oppisit, jos sä tulisit tänne kuuntelemaan. Aika itsetietoinen niin kuin sivulause, että ehkä olisi parempi, kun olisi katsoa, että miten tämä homma niin kuin hoidetaan käytännössä. Mutta voit sä näistä teksteistäkin jotakin saada. Pitkä versio on pitkä. Ja kellokin on jo sen verran, että mä ehkä teen tämän lyhyen version kanssa sillä lailla, että mä jaan tämän nyt vaan teille ja voitte isä ja äidin kanssa kotona sitten tutkia sitä yhdessä ja vaikka semmoisella arviolla, että arvioitte, että näkyykö nämä teoksen niin kuin ensimmäisen puoliskon metodiset vinkit tässä malliopetuksessa millään tavalla. Mutta ei käydä sitä nyt sen kummemmin läpi. Eli älkää alkaako lukemaan sitä, vaan kätkekää se sydämeen ja tutkistakaa sitä myöhemmin. No, jos pitää jotenkin summata tämmöinen kognitiivinen sisältönsä, niin kuin joku teistä sanoi, että opetellaan sitä credoa. Vaikka se ei tietenkään ole kaikki. Sitten alkeiden opettaminen, niiden kuuluisi innostaa myös kokenutta opettajaa. Kyllästymistä on varoittava. Ja sitten
tässä on tällainen väite, jota me ei ole nyt tämän enempää tässä käyty läpi, mutta niin kuin ainakin tämän oppisisällön puolesta, niin kyllä nämä aika monet näistä myöhemmin antiikin elementeistä on mukana sitten Lutherin ikään kuin kaavailuissa siitä, että mitä jokaisen kristityn olisi niin kuin hyvä tietää. Mikä on kristinuskon peruskertomus, eli se on se kredon luomisesta alkava ja ruumiin ylösnousemukseen päättyvä suuri narraatio. Sitten kasteen sakramentti, joka tässä systeemissä on aika tällainen elämyksellinen prosessi. Ehtoollisesta me ei paljon puhuttu ja siitä ei ole sanaakaan tässä kirjassa lausuta. Sekin on tällainen disciplina arkaani, eli ei helmiä sijoille. Saatoit olla katekumeeni monta vuotta, etkä tiennyt tarkalleen ollenkaan, että mitä siinä ehtoollisessa mahtaa tapahtua. Esimerkiksi saarnoissa Augustinus ei juurikaan puhu, että mitä käytännössä ehtoollisessa tapahtuu. Hän sitten niin viittaa siihen vähän sillä tavalla, että te uskoisitte, että mitä tässä kohta tapahtuu tässä messussa. Isä meidän rukous opetettiin niin kuin tässäkin. Ja käskyt ehkä sitten on sellainen, että miten kristitty elää. Mutta sellaista 10 käskyn niin kuin opetusta ei tässä katekeesissa nyt tullut esiin, niin kuin Lutteri. No niin. Sitten mä vähän vaikenen ja kysykää ja kommentoikaa ja kertokaa te, että miltä tämä teistä kuulosti. Nyt te tiedätte, mitä tämä teos sisältää ja olette nähneet tekstinäytteitä. Ja sitten teillä on taskussanne tämä yksi mallisuoritus. Joo. Onko kyseinen teos suomennettu tai oletko siellä suomentamassa sitä? Se valmistuu parhaillaan ja ilmestyy loppukeväästä. Olen kääntänyt siis nyt tämän ekan metodiosan ja tämän lyhyemmän mallisuorituksen, että pitkä versio on vielä työn alla. Tuo on ihan loistava tuo, niin miten hän hahmottaa ja ihan niin kuin semmoisia, niin ei pikemminkin aikansa edellä vieläkin kuin tuota aikansa jäljessä. Aivan on huikean hyvä tapa, niin ihaltava. Jos meille sanotaan, että keskiaikaiset opetusmetodit, niin me ajatellaan kyllä niin kuin ihan vääriä asioita, tai se mielikuva on ihan väärä. Musta tämä on niin kuin älyttävän moderni ja jotenkin todella tuore, miten Augustinus tässä neuvoo opettamaan. Eli olen samaa mieltä. Muita kommentteja tai kysymyksiä? Hieno juttu, että kirja on tulossa. Joo. Se on semmoinen napakka opus, että ei siinä kauan nokka tuhise, kun sen lukee, mutta mun mielestä se on semmoinen yksi tämmöinen niin kuin unohdettuja helmiä. Tuolla bisnesmaailmassa, niin siellä puhutaan näistä tarinoista nykyään. Tuntuu, että konsultit on keksinyt tämän tarinan. Minulla oli vähän yllättävää, että Augustinuskin on tämän tarinan. Tämän narratiivijuttuun on jostain Eskolan jutuista, niin myöskin, että täällä on tarinoita. Ja nykyään pitäisi niin kuin ymmärtää ja osata kertoa. Onko tässä niin kuin tavallaan yksi vinkki, että opettele tarinankertojaksi? Kyllä varmaankin on. Joo. Tämä on hauska. Mäkin, vaikka mä en tiedä liike-elämästä oikeastaan mitään, niin kyllä mäkin olen huomannut, että sellainen brändäykseen liittyvä juttu on, että pitää olla joku hyvä tarina. Ja tietysti se, siitä voi tulla helposti aika komedia, jos niin kuin
ajatellaan nyt jotakin makkaraa, että miten se myydään, niin sillä pitää kehittää joku tarina. Mutta vaikka joku tällainen kuin eteläpohjalainen viinatehdas, Kyre, niin niillähän on erittäin niin kuin aktiivinen tällainen tarinan luonti. Mutta niissä on ehkä vähän sitten se, että no, se ei ole kovin syvällinen se tarina, että yleensä aina joku keksii joku heppu ylivertaisen reseptin tai makkaraa tai giniä tai mitä nyt sitten kaikki ihmiset innostuu siitä, että se on nyt kun tarina on aika köyhä. Mutta tietysti Augustinukselle riittää tästä Jumalan suuresta kertomuksesta aika paljon enemmän sitten ammennettavaa ja jännittäviä käänteitä. Mutta siis se tarinan niin kuin löytyminen tai sellainen sen korostaminen, niin se on ihan sinänsä kyllä myönteistä, koska retoriikan teoreetikot ennen ja nyt on sitä mieltä, että tarina on ihmiselle todella luontainen keino ikään kuin oppia tai omaksua asioita. Että aika harva meistä on semmoinen saksalainen 1700-luvun idealisti filosofi, joka oppii asioita niin kuin sellaisella abstraktilla jäsentelyllä, vaan kyllä se tarina on se, missä on alku, jännittävät käänteet, käännekohta ja onnellinen loppu. Niin sillä tavalla, että semmoiset ihmiset muistaa. En tiedä, oliko se kysymys vai oliko se vain kommentti. Se oli hyvä kommentti. Tarina on ikään kuin löydetty uudelleen uusissa retoriikan teorioissa ja myöskin sitten markkinoinnin maailmassa. Viime viikolla Timon kanssa samassa koulutuksessa ja se oli aika hyvä, kun se yksi, joka oli meidän kanssa niin oppilaana siellä, niin sanoi, että siis tämmöinen 5-60 kaveri, että vaikka kävin koulua, niin oli yksi opettaja, joka kertoi tarinoita tunnilla. Ja hän ajatteli, että tämähän on niin kuin ihan puuhailun opettaja, tämä vaan kertoo tarinoita. Ja ne opettikin, että ei hän muista koulusta kyllä mitään muuta kuin tämän kaverin hyvät tarinat. Jotka siis oli myös tämmöisiä, niin kuin, että ne tähtäisi johonkin johonkin tämmöiseen oppimiseen. Mutta nehän muistaa koulusta, mutta ei ole paljon muuta. Toinen keskeinen ikään kuin ohje puhujalle Augustinuksella on variaatio. Se ehkä käy enemmän ilmi hänen sitten sitä saarna käytännöstään, että sehän on myös aika puuduttavaa, jos tyyppi niin kuin aina joka pyhä, niin mulla on nyt teille tällainen tarina ja sitten se kertoo joku story, niin aika nopeasti semmoiseenkin voi puutua, mutta jos puhuja koko ajan varioi erilaisia keinoja, käyttää niin kuin laajalla skaalalla erilaisia temppuja ja välillä on vähän semmoinen kuivaki ja taas välillä ihan semmoisia todella yllättäviä kuvia tai tarinoita tai draaman pätkää, niin se on Augustinuksen metodi saarnaajana, variaatio. Ja jos te joskus joudutte puhumaan tai olette puhetyöläisiä, niin muistakaa tämä, että älkää tyytykö vain yhteen keino, varioikaa. Koska, miksi? No, koska niitä kuulijoitakin on niin monenlaisia. Okei, no henki on nyt johdattanut sillä tavalla, että mä oon nyt sanonut kaiken, mitä mulla oli sanottavaa ja teillä käy, että teidän silmät on niin tyhjentyneen näköisen. Varmaan tämä on nyt sen tässä. Sen kysyn, että nyt kirjasta sitten iloitan, että se käytetään, niin mikä tässä on sinulle Helmien helmi ihan henkilökohtaisesti? Mä en vielä tiedä, kun mä en ole ihan kokonaan sitä käynyt. Kyllä ne varmaan liittyy tähän ikään kuin siihen, että meillä on tällainen koko teologian historian tärkein teologi, joka antaa luvan opettaa niin, että se on vauhdikasta ja viihteellistä. Mikä sun opetuksessa on muuttunut tai tulee muuttumaan tämän kirjan myötä? Mitä sä ajattelet? Jotain mitä? Mitä sä itse ajattelet? Tämä on sellainen, mitä... No kyllä ne varmaan liittyy näihin, että... Että se ikään kuin entistä enemmän pitää miettiä, että yrittää, ei ikään kuin
kun tekee saarnaa tai opetusta, niin se on tietysti tärkeää, että se on aika looginen ja hyvä ja korkeatasoinen, mutta sitten, että uskaltaa vähän niin kuin laittaa sen pois ja miettiä, että ketä tänään on niin kuin tulossa ja minkälaisia ihmisiä, mitenköhän mä pääsisin niin kuin niiden torjunnan läpi tänään. Eli että miettii aika paljon sitä oppilasta tai kuulijaa. Varmaan tämä on nyt semmoinen yksi ainakin hauska löydy tässä kirjassa. Hyvä. Suuret kiitokset, Timo. Kiitos. Hieno juttu, kun olit tässä ja hieno juttu, kun on kirja tulossa. Ja aika monia meistä tämä tuleva kirja kiinnostaa. No hyvä. Mä voin sitten teitä ajatella, kun mä käännän. No niin, kyllä. Ja mukava, kun olitte iltapäivässä mukana ja tästä elämä jatkuu. Sen verran muistutan, että kun meillä aina joskus näitä torstai-iltapäiviä on, niin maaliskuussa on seuraavat kaksi. Ja Antti Laato on vanhan testamenttia opettamassa kahtena torstaina. Ne on tuossa meidän ohjelmassa, ne oli siinä maaliskuun puolivälin paikkeilla ensimmäinen ja siitä sitten seuraavana torstaina toinen. Anttihan on siis Turussa Opolarinin vanhan testamentin professori ja hyvä opettaja myös. Näin, hyvää päivän jatkoa kaikille. Ja hyvää paaston aikaa. Hyvä muistuttaa.